Lähidän tutkijan huomio tähän konfliktiin on se, että on hämmentävää, kuinka moni jotenkin kuvittelee, että tämä alkoi 70. Että, että oli olemassa rauha, jonka Hamas rikkoi. Se on tietysti, se liittyy siihen, että meidän tiedotusvälineet seuraa Israel-Palestina konfliktia siinä vaiheessa, kun siellä tapahtuu jotain suurempaa. Tarpeeksi suusta, että se herättää huomiota sitten täälläkin tiedotusvälineissä, eikä sitten tavallaan sitä jatkuvaa tilannetta, mikä siellä on. Se on näkökulma, joka on jäänyt vähälle. Niin, onko sun vinkkelistä tai tilanne sellainen, tai siltä, että mediassa uutisoidaan tästä ikään kuin tämä olisi nyt vasta syttynyt? On, joo. Se on se, tota, ollut se, hal, hal, ehkä se, ainakin se hallitseva mielikuva, millä monet siitä puhuvat. Siihen toki voi vaikuttaa muitakin tekijöitä kuin me. se, että ihmiset eivät ole seuranneet mediaa myöskään. Se ei välttämättä liity pelkästään siihen, hmm. että me, mitä media sanoo, mutta koska tähän ei ole meillä semmoinen jokapäiväinen uutinen normaalisti, niin sitten siihen kiinnitetään huomiota vain siinä vaiheessa, kun tulee ikään kuin, sanoin jossain haastattelussa, että se on siinä, ta, siinä vaiheessa, kun liekit on katolla, niin siinä vaiheessa tähän kiinnitetään huomiota, mutta sitten koko ajan lattia palaa, niin se jää sitten vähälle huomiolle. on tulee sellainen mielikuva, että tässä on ikään, oli tila, jonka 70. hyökkäys rikkoi. Mm, all right. Mutta Hannu Juusola, lähi tutkimuksen professori ja sotahistorian dosentti Lassi Laaksonen. Tervetuloa puheenjohtajan podiin. Kiitos. Kiitos paljon. Tänä tosiaan aiheena on tämä Israelin-Palestinan konflikti tai käsitellään semmoisia teemoja, joista musta tuntuu, että ihan hirveästi sitä taas ei ole vielä nähnyt keskustelua suomalaisessa mediassa aikaisemmin. Ja voitaisiin aloittaa tämä nyt tämän Israelin ja Palestiinan maantieteellisellä, että jos ta tarkastelee tätä konfliktia nimenomaan maantieteen näkökulmasta ja siitä, että mikä merkitys ihan Maantieteellä on strategisesti sekä nyt Israelin kannalta että sitten Palestiinan kannalta tai palestiinalaisten kannalta, niin mitä ajatuksia teillä herää? Sotahistorian tutkimuksessa puhutaan sotilasmaantieteestä. Ja nyt Israelin kohdalla niin minusta on tähdellistä nimenomaan se, että jos ajatellaan valtion syntyä ja siihen liittyvää sodankäyntiä, niin Israel katsoo, että se, sen jokainen sota, jota se käy, on ekstentiaalinen. Ja tämä on johtanut siihen, että jos ajatellaan sotataitoa ja sota sotavälinettä, niin siitä on tämän tilanteen takia muodostunut tietynlainen. Eli Israel katsoo, että sen joka puolella on vihollisia, ei pelkästään terroristijärjestöt, vaan nämä valtiot, jotka siellä taustalla toimii. Ja Israel on ikään kuin linnake saaretussa asemassa, että ainoa avoin siipi on Välimeren puolella. Ja tältä pohjalta niin Israel katsoo taistelemansa olemassaolostaan ja siihen liittyy sitten hyökkäysperiaatteita, ennaltaehkäiseviä iskuja vastaavia, jotka ovat hyvin poikkeuksellisia. Joo, olen samaa mieltä siitä, että Israelin sotahistoriassa ja Israelin ulkopolitiikassakin on heijastunut tämmöinen ajatus siitä, että se on jatkuvan tuhon uhan alla. Se liittyy varmasti osittain maantieteeseen siinä mielessä, että Israelin alue on pieni ja sillä tuosta strategista syvyyttä ei ole. Äh, Mutta se liittyy myös sitten juutalaisten historiaan, joka vaikuttaa Israelin tulkintoihin todellisuudesta. Eli se ei nouse pelkästään ikään kuin realismin lähtökohdista, vaan siinä on hyvin paljon se identiteetistä ja historiasta nousevia näkemyksiä. Haluatko se pikkasen tarkentaa, kun sanot, että ei nouse realismin lähtökohdasta, niin mihin viittaat vielä? Viittaan siihen jopa siihen aikaan, kun Israel oli konkreettisesti vaarassa siis valtiona. Eli kun käytiin vielä Israelin ja Arabimaiden välisiä sotia, niin siinä vaiheessa Israelin tavallaan julkituoma pelon kokemus ei useinkaan vastannut sitä mielikuvaa tai ymmärrystä, mitä oli ulkopuolella. Esimerkiksi Yhdysvaltojen ja Israelin käsitykset, minkälaisen vaaran alla Israel ovat vaihdelleet varsin selvästi tai poikenneet toisistaan. Eli 67 sodan alla oleva tilanne, jossa vähintäänkin suuren yleisen keskuudessa Israelissa levisi voimakas tällainen pelko uudesta holokaustista. Niin se ei vähäisemmässäkään määrin vastannut sitä käsitystä tilanteesta, mikä oli esimerkiksi Yhdysvalloilla. Ja pian paljastuikin sodan myötä, että Israel oli selvästi vahvempi. Ja myös 73 sodassa niin Israelin todellinen Kyky vastata siihen oli huomattavasti parempi kuin tavallaan ne pelkokuvat, mitkä liittyivät sodan alkuvaiheisiin. Eli tavallaan todellisuuden tulkinnassa vaikuttaa usein muutkin tekijät kuin ne rationaaliset, puhtaasti resursseihin liittyvät kysymykset. Jos ajatellaan sitten maantiedettä, niin maantieteellä oli to iso merkitys siinä vaiheessa, kun käytiin valtioiden välisiä sotia, jolloin Israel joutui varautumaan siihen, että tulee nopeita yhdistelmä, panssarijoukot ja ilmavoimat hyökkäävät. Ja, ja, silloin Israelissa puhuttiin paljon 67 rajoista tämmöisenä Auschwitz-rajoina, että Israel ei palaa niille koskaan takaisin, koska ne rajat ovat niin vaaralliset. Se oli tyypillinen puhe tapa 67 sodan jälkeen. Mutta tällainen on vähentynyt hirveästi ja tällä hetkellä hän ei ole tavallaan minkäännäköistä realismia ajatella siinä, että Israel olisi ikään kuin eksistentiaalisen uhan alla. Ei, ei Hamas tai palestinaiset ylipäätänsäkään niin uhkaa Israelin olemassaoloa. Se on aivan absurdi ajatuksena. Ja, ja Israelin suhteet ympäristöön ovat paremmat ja vakaammat kuin koskaan. Eli ei enää ole olemassa sen tyyppistä tilannetta, että joku alueen valtio uhkaisi Israelin olemassaoloa. Ja osin tästä syystä sitten ää, nämä puheet maantieteen merkityksestä ovat, ovat vähentyneet. Kun Israelissa puhutaan miehitytyistä alueista, niin niihin liitetään paljon vähemmän tänä päivänä turvallisuuspoliittisia näkemyksiä kuin aikaisemmin. Tänään puhutaan historiasta ja identiteetistä ja juutalaisten historiallisista yhteyksistä ja tämän tyyppistä asioista. Mutta vaikka Hamasin julkilausuttu tavoite on sekä juutalaisten että Israelin tuhoaminen ja vaikka Hamas saa tukea Iranin kaltaiselta valtiolta, niin sä et siis näkisi, että Hamas kuitenkaan muodostaisi eksistentiaalista uhkaa Israelille? Ei, se on niin, heikko toimija. Se on vähän sama kuin, kuin tuota, eihän alkaidakaan, al tuota, jos alkaa olisi voinut toivoa, niin Yhdysvallat olisi kadonnut, ilmaan, mutta ei se, tarkoita sitä, että, että, se tavallaan ei, ei, ei ole tule sellaisia hurimmissa unelmissakaan, että se muodostaisi Israelin olemassa ole minkäänlaista vaaraa. Niin, no jos nyt ajatellaan tätä sodankäyntiä ja sotataitoa, niin siinä painottaa, että se on aika pitkä tarina, kun lähdetään sieltä 40-luvulta liikkeelle. Että siinähän Israelin armeija tosiaan katsoi, että pienenä valtiona, pienenä alueellisena valtiona, sillä täytyy olla niin hyökkäyskykyä tai sen täytyy toimia nopeasti. Eli näitä oppeja hän otettiin toisen maailmansodan Saksasta, ja arabivaltiot oli tässä aika paljon jäljessä. siellä oli tämmöinen vanha kolonnataktiikka ja Israel, joka oli pystynyt sitten omaksumaan, otti, otti käyttöönsä tämmöisen, puhuttiin tämmöisestä vuolaan virran taktiikasta, eli kun hyökätään, mennään jostain kohdasta sisään, missä se löytyy ja mennään kuin vesi sisälle. Ja tämä sitten myöhemmin kehittyi tämmöiseksi panssarikiila taktiikaksi, jossa mennään, puhuttiin tämmöisestä niin kuin juoksevasta virrasta, että mennään nopeasti eteenpäin ja se tuo suojaa. Että sehän näkyy, itse asiassa perinny, nyt tietysti tekniikka on muuttunut, mutta edelleenkin, siis siellä, siis panssarivaunuilla on suuri merkitys, jos nyt ajatellaan, mitä kaasassa tapahtuu ja niin poispäin, niin on tämän tyyppisiä kiiloja, mutta se, mitä mä kyllä niin kuin ajattelen, että tämähän on siis sukupolvia kestänyt konflikti. Ja on just nimenomaan samaa mieltä siitä, että kun tuossa äsken puhuit siitä, että ihmisesti niin lähtee 70 eteenpäin. Tietysti historian tutkijana katsoo aina taaksepäin. Minusta se näkyy sillä tavalla, että tämä tunnereaktio on ollut hirveän suuri. Että, tota, että mennään tunteella eikä katsota sitä niin kuin taustaa, sitä kontekstia. Et, tulee mieleen renesanssiajan filosofi filosofikirjailija ranskalainen Montaigne, joka totesi, että siihen mihin ihmiset uskovat voimakkaammin, niin se perustuu sitten siihen tietämättömyyteen. Mutta kyllä edelleenkin, jos nyt mä, jos mä ajattelen sitä, että millä tavalla israelilaiset tunteet tilanteen, niin kyllähän siellä koko ajan on pelko näistä taustavoimista. Että eihän siis nämä terroristijärjestöt, nehän ei itsessään tosiaan mitään ekstentiaalista uhkaa tuo, mutta ne on siinä edessä. Ja täs, tässähän tämä tilannehan on koteloitunut niin vuosikymmeneksi. Puhutaan tämmöisestä mid-intensive conflict-ajattelusta. Eli se on tämmöistä matalan intensiteetin sodankäyntiä. Suuntaa toiseen raketteja tulee ja niihin vastataan ja... Se on niin kuin loputon suo. Joo. Että se nyt tietyllä tavalla nyt kärjistytään tilanne. Joo, siis mun pointti on siis se, että, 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 että jos ajatellaan tämmöistä Israelin asemaa, niin se on tänä päivänä, se on sotilaallisesti, se on aina ollut vahvempi kuin Arabivaltiot alusta asti. Ää, se on tänä päivänä sitä huomattavasti selvemmin vahvempi kuin koskaan aikaisemmin historiassa. Suurimmalla osalla arabivaltioista on joko rauhansopimus Israelin kanssa tai ne de facto eivät ole osa sitä liittoutumaa, joka missään olosuhteissa hyökkäisi Israelia vastaan. Eli tavallaan Israel ei enää ole minkään tämmöisen alueellisen liittouman hyökkäyksen kohteena. nämä suurimmat uhat tulevat tämmöisiltä ei-valtiollisilta toimijoilta, jotka erityisesti Hisbollahin tapauksessa voivat aiheuttaa Israelille paljon vahinkoa, mutta mikään niistä ei millään lailla voi uhata Israelin olemassaoloa. Niin, ihan tavallaan tämmöinen ajatus siitä, että olisi, tai siinä, siinä mittakaavassa kuin joku valtiollinen sota voisi Uhat. Eli sen jälkeen, kun Israel on teki rauhansopimuksen Egyptin kanssa 79 ja loppui ajatus siitä, että Israel on potentiaalinen kahden rintaman sota, niin sen jälkeen tavallaan se konflikti tällä tasolla menetti merkityksessä ja Israelin asema vahvistui valtavasti. Hispalla on hyvinkin paljon vahvempi toimija kuin Hamas, jos ajattelee sotilaallisesti, niin miten te arvioisitte, että kuinka merkittävää tuhoa Hisbolla voisi halutessaan saada, jos Hisbolla esimerkiksi tällä hetkellä nyt liittyy tähän konfliktiin, tai no okei, okay, siis voi sanoa, että on liittynyt jo, koska Hisbolla on ampunut sitten joitain raketteja Israelin suuntaan, ja sitten myös Israel on niihin vastannut, mutta voi sanoa, että se kuitenkin on ollut hyvin tämmöistä pienimuotoista, mutta että jos Hisbolla sitten päättäisi lähteä tähän täysillä, niin kuinka paljon vahinkoa Hisbolla silloin voisi saada aikaan? No, vielä tähän niin kuin Israelin, Israelin, suhtautumiseen ja ö, tähän niin kuin selviytymistrategiaan, niin, ö, täytyy niin kuin yleinen toteamus todeta, että ainahan niin kuin lähtee sitä pahimmasta skenaariosta, Siitähän lähdetään liikkeelle. Mutta nyt, nyt jos puhutaan Hitzbollahista, niin minusta siis ö, Järjenkäyttö on sallittua näissä tilanteissa, eli Hizbolla se pitää tietyllä tavalla nyt yllä siellä näillä rakettiskuilla ja vastaavilla sitä semmoista tilannetta päällä, mutta eihän sillä ole mitään järkeä niin kuin eskaloida tätä, koska se, kuitenkin Libanonissa niin on, on paljon pelissä ja siitä tulisi tämmöinen se voitto todellakin nopeasti. Hezbollahilla on kymmeniä tuhansia taistelijoita, jotka ovat, joilla on hyvä sotakokemus. Hezbollah osallistui laajalti Syyrian sisällissotaan ja, ja, sen joukot pystyisivät varmasti tekemään tai tekemään tämmöisiä tunkeutumisia, hyökkäyksen tyyppisiä, ehkä laajempiakin hyökkäyksiä pohjois-Israeliin. Sen lisäksi Hezbollahilla on päinvastoin kuin Hamasilla, niin sillä on äh, ohjuksia. Ja, ja se ylipäätään sen ohjus- ja rakettivarasto on ihan, ihan toista tasoa. Se on luokkaa 150 000. Joo, siitä on erilaisia arvioita, mitä se on. Mutta joka tapauksessa se pystyisi uhkaamaan tavallaan Israelin asemaa tai Israelin asutuskeskuksia merkittävästi koko alueella ja silloin myös ilmatorjuntakapasiteetteja, mitkä vaikeuttaisi Israelin vastaiskuja. Mutta lopputulema siinäkin on joka tapauksessa se, että Israel olisi täysin ylivoimainen. Ja täytyy myös muistaa se, että Yhdysvallat on keskittänyt tällä hetkellä poikkeuksellisen määrän sotilaskalustoa alueelle. Ja tavallaan ensimmäisen kerran historiassa on oikeastaan vakavammassa mielessä tai laajemmassa mielessä mahdollisuus, että Yhdysvallat osallistuisi sotaan Israelin rinnalla. Ja, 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 ja tästä, tätä taustaa vasten, niin ää, myöskään Hisbolla ei missään tapauksessa muodosta Israelille sen tyyppistä uhkaa, että Israel voisi ajatella, että Israel häviäisi sen sodan. Mutta moni kuolisi, se on selvä niin, jos mä nyt jatkan, niin tietysti tässä on ne tota, Libanonin sanan kokemukset myös taustalta 80-luvulta lähtien, jos haetaan näitä pitkiä kaaria. Ee, tässä nyt kun puhutaan aika paljon Israelista ja näistä terroristijärjestöistä ja palestinalaisista, niin siihen niin kuin korostaisin sitä, että nämä ei ole mitään monoliitteja vaan siellä on koko ajan niin kuin erilaisia voimia. Sehän tekee tästä sodankäynnistä hirveän hankalaa, kun nämä ääripäät on hyvin paljon niin kuin läsnä. Ja tämä niin kuin sodankäynnin muoto on poikkeuksena, koska nythän siis sodan ja rauhan raja on täysin vesittynyt kansalaisten ja sotilaiden kuka on sotilas, kuka on kansalainen, niin kuka on siviili, niin nämä on hirveän vaikeita kysymyksiä tämmöisessä tilanteessa. Ja sehän liittyy just tähän asymmetriseen sodankäyntiin, jossa siis heikompi osapuoli tässä, tässä tapauksessa palestinalaiset niin pyrkivät tasoittamaan niitä voimasuhteita tämmöisellä niin kuin hajauttamisella, harhauttamisella – siihen liittyy sitten terroristijärjestöjen kohdalla näitä terroritekoja, pelon luomista. Ja tässä itse asiassa tämän tyyppisessä muodossa, niin se pitkittyminen ja tämmöinen venyttäminen, niin se palvelee tarkoitustaan. Ja tämä on niin kuin vahvempi osapuoli, se pyrkii nopeaan ratkaisuun, mutta sitä, sitä ei tota välttämättä aina saada niin kuin Yhdysvallat Vietnamissa tai jos nyt ajatellaan niin tätä tilannetta nyt täällä Kaasan kohdalla, niin se, minkä Israel mahdollisesti sotilaasti voittaa, niin se poliittisesti häviää. Ja tämä on myös otettava huomioon, että se ei ole pelkästään niin kuin pyssyjen paukuttelua. Ja voi myös tosiaan hävitä sotilaallistikin siinä merkityksessä, että Israel etenee ensin varsin helposti, niin kuin on tehnyt yllättävänkin helposti. Vähän samalla tavalla kuin se eteni Libanonissa 80-luvun alussa tai Yhdysvallat Irakissa, mutta juttui sitten kaikissa näissä tapauksissa, niin hyökkäjä juttui sitten sissisotaan, ja joka, josta muodostui sen verran raskas taakka, että ne joutuivat vähintäänkin luopumaan osista tavoitteistaan ja vetäytymään. Eli tämän tyyppinen kehitys on ihan mahdollinen myös sotilaallisesti, mutta, mutta sekään ei tietenkään tarkoita sitä, että, että Hamas kääntäisi tilannetta sillä tavalla, että se joukot vyöryisi Israeliin ja Israel olisi tuhon partaalla. Eli, eli tämän tyyppistä se ei tarkoita, vaan se tarkoittaa sitä, että se sodan poliittinen hinta tulee niin suureksi, osittain tappioiden takia, osittain kansainvälisen arvostuksen takia tai mistä hyvänsä syystä, että Israel päättää vetäytyä sitten niin kuin se teki vuonna 2000 keväällä Libanonissa tai niin kuin Yhdysvallat teki Afganistanin kohdalla. Eli tavallaan tämmöinen asymmetrinen sota niin ei ole helppo sodittava. Siitä ollaan varmaan kaikki yhtä mieltä, että se on, se on monin tavoin ongelmallinen. Mm. Yksi tärkeä aspekti tässä on se, että myös kun ajatellaan esimerkiksi Iranin roolia, joka tavallaan alueen valtioista on ainoa sellainen mahtitekijä, joka on Israelia vastaan, niin myöskään Iran ei toimi irrationaalisesti ja heti kun on mahdollista, niin singahda sotaan Israelia vastaan, lähetä Hezbollahia tai painosta Hezbollahia hyökkäämään ja osallistu itse jo sotaan, vaan toimii hyvin rationaalisesti oma, oman kehikkonsa puitteissa. Eli nämä toimijat, ei kukaan ole tällaisia ikään kuin ideologian sumut, sokeuttamia siinä mielessä, että ne eivät harrastaisi myös tällaista ikään kuin loogista päättelyä, mikä on järkevää. Niin, siis tähän liittyy myös aika mielenkiintoinen huomio, just mitä nostit tuossa esille, että, että jos, jos ajattelee Iranin näkökulmasta, niin nyt Iran tietyssä mielessä pystyy käyttämään Hisbollah ja pelottajana Yhdysvalloille. Eli jos ajattelee esimerkiksi Iranin tätä ydinaseohjelmaa, niin niin kauan kun Hezbollah on kykenevä iskemään Israelia vastaan, niin se voi hillitä sitä, että kuinka vahvasti esimerkiksi sitten Yhdysvallat lähtisi hyökkäämään Irania päin. Mut jos sitten tai Israel. Tai, niin, mutta jos, jos sitten Hezbollah tällä hetkellä liittyisi tähän sotaan ja sen myötä sitten tietysti niin tyhjentäisi omat ohjusvarastonsa ja näin, niin sen jälkeen, Tämä pelote puuttuisi ja sitten se pidäkin saattaisi puuttua ja se saattaisi johtaa siihen, että Yhdysvallat sitten tekisi ennaltaehkäiseviä iskuja tai Israel tekisi merkittävästi enemmän ennaltaehkäiseviä iskuja sitten taas Irania vastaan. Eli siinä on, siinä on myös tämän, että pystyy näkemään, että minkä takia tällä hetkellä Iran painostaisi Hezbollahia olemaan liittymättä, koska silloin se itse häviäisi jos, tai mahdollisesti häviäisi, jos sitten. Hispala Juuri näin. Tämä on se. Ei, ei, ei. Hamas ole Iranille niin tärkeä, että se heittäisi kaikki parhaat voimansa mukaan lukien Hisbollah. Tietenkään Hisbollahkaan ei toimi sillä, että Iran painaa nappia, niin Hisbollah lähtee liikkeelle. Mutta joka tapauksessa Iranilla on vaikutusvaltaa, merkittävää vaikutusvaltaa Hisbollahin, mutta Iran tar näkee nimenomaan, että Hisbollahin rooli Iranin kannalta liittyy Iranin suojaamiseen. Ei se halua pelastaa, ei Hamasin pelastaminen ole niin tärkeää Iranin ulkopolitiikassa. Niin, tässä, tässä tosiaan edelleen tätä niin heterogeenisuutta painottaa, että kyllähän niin kuin sisälläkin on erilaisia mielipiteitä, eikä se ole mikään tämmöinen. Joo, joo, se, ei se ole mikään niin sätkynukke, jota niin kuin narusta vedellään. Että tämähän on juuri nimenomaan tämä asymmetrisen sodan käynnin niin hankaluus tässä, että tota, että ei, ei, ei niin kuin nyt kun puhutaan siitä, että tuhotaan hamasta tai tuhotaan Hizbollah, niin eihän se on mahdollista, koska nämähän on terroristijärjestöjä ja ei, ei sitä niin kuin henkeä, ei sitä saada tapettua niin kuin aseilla. Että se, että koska niin kuin tämä sotilaallinen voitto sitten on niin suuri, niin se on sitten toinen kysymys, että katsotaan, että on lamautettu. Mutta kyllä niitä sitten sikisee aina jossain, jos se, niin kuin, jonkinnäköistä niin kuin vihanpintaa on. Ja tässähän on itse asiassa surullista, kun me katsotaan näitä, näitä tota, kehitysvaiheita vuosikymmeniä, että aina silloin, kun ollaan lähempänä rauhaa, niin kuin Oslon kohdalla tai nyt tämä kehitys, mitä on saudi arabia ja Israelin kohdalla, niin silloin nämä ääripäät on aina niin astunut kuvaan. Et se on sitten, siinä sitten tehdään, torpedoidaan sitä ikään kuin hyvään pyrkimistä. Niin milloin, Terroristijärjestön aseellinen tuhoaminen tai pyrkimys tuhota jokin terroristijärjestö aseellisesti on perusteltu. Että jos miettii esimerkiksi ISISiä, niin siinä taas tuntui siltä, että koko maailma oli sitä mieltä, että nyt aseellinen hyökkäys ISISistä vastaan on perusteltu. Olkoonkin niin, että, että sitä ISISin aatetta tai ideologiaa välttämättä ei pysty kokonaan tuhoamaan. Mutta silloin lännessäkin katsottiin, että nyt sotilaallinen interventio on perusteltu. Niin sitten, että jos ISISin kohdalla nähtiin, että sotilaallinen interventio on perusteltu, niin näyttäytyykö Hamas sitten jotenkin erilaisena tässä suhteessa? No tietysti ensiksi se, että kyllä myös ISIS-järjestön suhteen. On rinnakkainen ajatus ollut se, että ei sitä pystytä hävittämään puhtaasti sotilaallisin keinoin. Sehän on edelleenkin olemassa ja tietyillä alueella sen vaikutusvalta on pikemminkin kasvanut kuin vähentynyt. Eli myös ISISin kohdalla niin tämä, tämä ajatus, että puhtaasti sotilaallisella keinoilla pystyttäisiin joku järjestö, jolla on kannatusta kannattajia äh, – niin pystyttäisiin tuhoamaan ilman, että tehdään myös poliittisi, mm. poliittisia ratkaisuja. Mm. Toki siis tässä on hyvä sanoa se, että vaikka joillain alueilla se kannatus saattaa olla vahvistunut, jos tarkastellaan sitä tilannetta, mistä aikanaan lähdettiin. Totta kai. Niin Kuitenkin alueellisesti ISIS on tällä hetkellä huomattavasti pienempi toimija. Se on murto-osa niistä alueista, mitä sitten silloin, kun ISIS oli laimillaan. Totta kai, se on täysin selvä. Mutta se, että onko se sitten pysyvä tila, niin se on asia erikseen. Mutta jos ajatellaan sitten Hamasia ja ISISia, niin ne ovat järjestöinä hyvin eri. Erilaisia. Hamas on, liittyy historialtaan täysin elimellisesti osaksi Israelin ja Palestiinan konfliktia. Ja sen, se toimii sen konfliktin puitteissa ja saa tukensa ja voimavaransa tästä konfliktista ja nimenomaan sitten Israelin miehityksestä. Ei sillä ole tällaista globaalia roolia tai tällaista globaalia ajattelua, mikä on tyypillistä ISISin teologiassa tai, tai poliittisessa teologiassa. Eli tavallaan Hamasin kohdalla tulee ymmärtää ja, ja varmasti useimmisen ymmärretäänkin se, että se lääke ei voi olla sama kuin ISISin kohdalla, vaan se edellyttää nimenomaan näin konfliktin ratkaisua, jotta Hamasilla ei olisi kannatusta tämän konfliktin puitteissa? Voiko sanoa taas niin, että Hamas on Egyptin muslimiveljaskunnan jatke? Sen historia ulottuu Egyptin muslimiveljaskuntaa 20-luvulla perustettuun järjestöön. Hyvin usein islamistipohjaiset järjestöt käyvät aseellista taistelua tai eivät, niin ne ovat, liittyvät taustallaan muslimiveliskunnan perintöön, jonka sisällä tosiaan on sekä sotilaallisia että ei-sotilaallisia vaihtoehtoja. ennen 87 niin Hamas, tai Hamas syntyi silloin, mutta Gaasan alueen tai Palestian alueen muslimiveliskunta edusti nimenomaan tätä linjaa, joka kannatti sitä, että ei, ei kannattanut aseelliseen taisteluun ryhtymistä, vaan läki on, Näki tavoitteekseen yhteiskunnan islamilaistamisen ja sitä kautta sitten islamilaista maailmasta tulisi vahva vastustamaan vaikkapa Israelin olemassaoloa. Mutta Hamas liittyy hyvin olennaisesti tähän konfliktin historiaan. Se on saanut vahvuutensa siinä vaiheessa, kun konfliktissa on tapahtunut asioita, jotka ovat antaneet sille tilaa. Eli tavallaan, jotta me voidaan sitten Hamasin tai heikentää Hamasia tai jopa lopettaa se, niin meidän täytyy tai vähintäänkin muuttaa niin ihmisten ajattelua, jotka sitä ovat kannattaneet, niin meidän pitää pyrkiä vaikuttamaan niihin rakenteisiin ja syihin, miksi Hamas tämän konfliktin kuluessa A syntyi, B vahvistui. Ja, ja pelkkä sotilaallinen ratkaisu ei missään tapauksessa tule siinä riittämään. Niin, tässä kun edellisen kysymyksen alussa viittasit siihen, siihen tota, hyökkäyksen oikeutukseen, niin tässä minusta on korostunut viime aikoina tämmöinen lawfare-käsite, jossa sitten punnitaan sitä, että kuinka käytetään sitten kansainvälistä oikeutta hy hyväksi. Se on minusta tullut eräänlaiseksi sodankäynnin välineeksi. Se on niin kuin uusi väline, joka nyt korostuu tässä tilanteessa ja siihen liittyy sitten informaatiovaikuttaminen, siihen liittyy sitten tämmöinen de legitimointi ja mahdollisimman paljon mielikuvia muihin vaikutetaan. Mutta tässä on minusta se, kun nyt ajattelen näitä reaktioita tämän viimeisten viikkojen aikana, niin minusta niin kuin öö, – edelleenkin jollain tavalla luodaan sellaista mielikuvaa, että nämä on niin kuin, molemmat olisi ikään kuin jollain tavalla niin kuin valtiollisia osapuolia. Tässähän siis Hamas on terroristijärjestö ja sillä ei ole minkäänlaisia sääntöjä, se ei ole minkäänlaisia kansainvälisiä sopimuksia. Ja jos ajatellaan sitä hyökkäystä, niin siinä hyökkäyksessä nimenomaan tässä asymmetrisessä sodankäynnissä, niin on se, että käydään siviilienkin. Ja nyt sitten jos ajatellaan, mitä Israel tekee, niin tässä nyt tämä suhteellisuusperiaate, että kuinka niin kuin iso moukari voidaan käyttää. Sehän on tässä niinku se, se probleemi. Ja, mutta kyllä siinä mielessä katso kuitenkin, että viitaten siihen, että sotilaallinen voitto ja poliittinen tappio, että kyllä Israelissa ainakin kyllä he yrittävät niitä siviiliuhreja välttää jollain tavalla miten se on mahdollista tämmöistä niin kuin kasvotonta vihollista vastaan taistellessa, koska maailman mielipidehän tässä paljon vaikuttaa ja se olisi niin kuin, järjetöntä iskeä sitten niin kuin ehdon tahdoin. Voiko se heittää jotain esimerkkejä, että millä keinoilla sitten Israel on pyrkinyt välttämään näitä siviiliuhreja? No tässä nyt on ehkä eniten puhuttu näistä tämmöisistä koputushyökkäyksistä ja vastaavista, mutta tämä on hirveä ongelmainen tilanne tosiaan, kun ei tiedetä, että kuka on sotilas ja siviili. Jos puhutaan kansainvälisestä oikeudesta, niin siinähän on määritelty esimerkiksi se, että tämmöiset uskonnolliset paikat, koulut, sairaalat, niin ne eivät voi olla sotilaskohteita, mutta siinä tapauksessa, että jos käy ilmi, että toinen osapuoli käyttää tätä hyväkseen, niin silloin, silloin tota, tämä säädös ei suoranaisesti enää päde. Ja tässä nyt mennään itse asiassa minusta tämä mielikuva vaikuttaminen ja korostuu nyt ja minusta Hamas on yllättävää hyvin tätä niin mediatilaa pystynyt, pystynyt tota, niin käyttää hyväkseen. Jos ajatellaan, mitä maailmassa nyt tapahtuu, on, on mielenosoituksia ja niin poispäin, niin, niin, tota, Kyllä, kyllä siinä minusta näkyy vähän samalla tavalla, jos verrataan Ukraina ja Venäjän sotaa. Venäjä on ollut paljon vahvempi osapuoli, mutta yhdessä vaiheessa niin sodan alussa tuntui, että Ukraina ei voittaa tämän sodan. Et tuli pelkkää positiivista uutisointia, ainahan media se ei ole koskaan objektiivinen ja se valitsee, valitsee tota, mitä se uutisoi. Mutta, Missä ää... on että sun nähdäksesi Hamas tuottaa tällä hetkellä taitavammin propagandaa tai jotenkin hallitsee sitä propagandaa sitten tehokkaammin? No suhteessa siihen, mikä on niin lähtökohta. Että jos me ajatellaan näitä mielenosoituksia maailmalla, niin kyllähän tässä voi sanoa, että taito on ollut, ollut niin kuin Mä tuoda ei esiin. välttämättä liity sitten Hamasiin suoranaisesti, vaan ne liittyvät ylipäätänsä palestinalaisten ja israelisten väliseen konfliktiin ja suhtautumiseen siihen. Et mä en tiedä, kuinka voimakkaasti ne on itse asiassa Hamasin poliittisen toiminnan tai mediatoiminnan tulosta varsinaisesti. Kun katsoo Hamasin äh, tiedotustilaisuuksia, niin mulle ei välity sellainen vaikutelma, että sinne on erityisemmin taitavia tässä. Että voi johda... vo voisin tässä heittää sen, että Hamas tietoisesti pyrkii aiheuttamaan mahdollisimman paljon siviiliuhreja Kaasassa ja käyttämään sitten taas näitä siviiliuhreja sitten omassa propagandassaan ja esittämään Israelin pahana. Se, se, se on, näin voisi tietysti ajatella, mutta tuota, ei, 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 ei Hamas varmaan ole järjestö, joka ensisijaisesti välittää siviiliuhreista, mutta ei se myöskään niiden perusteella, jotka ovat käyneet Hamasin kanssa neuvotteluja vuosien ajan, niin ne, he ovat sitä mieltä, että se ei ole noin mustavalkoinen kysymys. Että kyllä Hamaskin on ikään kuin, Hamasin toimintaan vaikuttaa se, miten palestinaisyhteisö sen toiminnan hyväksyy. Ja siihen tietysti kuuluu myös sitten se, että paljonko palestinalaisia kuol- sivilejä mutta jos, jos, miet, mut jos, miettii, siitä vinkkelistä, että Gaasassa on tällä hetkellä tunneliverkosto maan alla suojassa, joka on pelkästään vain Hamasin sotilas, sotilallisessa käytössä, mutta et sinne ei päästetä siviilejä esimerkiksi. Et silloin jos, on, jos Israel iskee, niin Hamas mun ymmärtääkseni pitää huolen siitä, että siviilit pysyy paikan päällä ja ottaa sitten raketit niskaan ja sotilaat on sitten maan alla tunneleissa. En, en osaa sanoa, missä määrin meillä on, on verifioitua tietoa tämän tyyppisestä, mikä se Hamas Mutta se, sen se, Hamas on yksiselitteisesti yks, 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 sanonut, että nämä, nämä sotilaiset installaatiot, mitä heillä on, niin se on tarkoitettu heille, eli, eli, eli sotilaille. Siinä mielessä on, on, on kiistatonta, että Hamas tavallaan taistelee sivilien takaa. Niin kuin tyypillisesti sissijärjestöt ja terroria käyttävät sissijärjestöt ovat tehneet lukuisissa konflikteissa, ajatellaan vaikka Vietnamin sotaa tai, tai, vaikka mitä konflikteja. Hamas ei sillä lailla edusta mitään suurta, että se olisi keksinyt jotain sodankäynnin tapaa, joka olisi ollut poikkeuksellinen. Kun siitä on just vaan kuuluu, että esimerkiksi Hamas olisi myös, Hamas olisi myös ihan tietoisesti pyrkinyt estämään siviilejä pakenemasta tietyiltä alueelta ja joissain tapauksissa myös ampunut pakenevia siviilejä, siis tyyppisiä siviilejä? Tämän raportteja mäkin olen lukenut ja voi olla, että näin on. En missään tapauksessa sitä kiistä, mutta en missään tapauksessa myöskään voi vahvistaa, koska ei, ei, ole, ei ole mun tietääkseni ikään kuin vahvistettuja raportteja, mutta se vaikuttaa musta ihan uskottavalta, että he ovat jossain tilanteessa vähintäänkin näin toimineet. Israel, jos ajatellaan sitä Israelin sodankäyntitapaa, niin äh, sanoit, että ei ole Israelin etu, että siviiliä kuolee, ja se on varmasti totta. Ei, ei he pyrit tuota, äh, varmaankaan tässä konfliktissa ensisijaisesti siihen, että mahdollisimman paljon siviiliä kuolisi. Mutta noin historiallisesti, jos Israelin tapaa ajatellaan, niin se on ollut aika tällaista suurpiirteistä siinä suhteessa, miten paljon otetaan huomioon sitten mahdollisesti sivileille kohdistuvat iskut. Ja Tämä tiedetään aina vaan sitten jälkeenpäin historian tutkimuksessa. Me, katsotaan, me tiedetään tänä päivänä lukuisista Israelin käymistä sodista ja on ilmeistä, että Israel ei ole ollut useinkaan läheskään niin kiinnostunut välttämään siviiliuhreja kuin sitten virallisessa puheessa on sanottu. Ja, ja Libanonin äh, sotien kohdalla, erityisesti 2006 sodan kohdallahan Israelin äh, korkea sotilasjohto tai sen konfliktin jälkeen puhui avoimesti tämmöistä niin sanotusta Dahia-doktriinista. Dahia, dahia on, ä, tarkoittaa ä, es, esikaupunki arabiksi ja sillä tarkoitetaan konkreettisesti sitten, ä, Beirutin eteläisiä esikaupunkeja, jossa on Hezbollahin päätukikohdat. Pää, a, vo, pää tukikohdat. ja ne on nimenomaan siviiliasutuksen keskellä Beirutissa, Beirutin eteläisissä osissa. Ja Israelin sotilasjohdossa myönnettiin silloin, että Israel tulkitsee niin, että tämän tyyppiset alueet – on sellaisia, jonne on oikeutettua iskeä, koska se on ainoa keino siihen, että pystytään vaikuttamaan tämän järjestön vihollisen sodan Eli kun isketään sivilikohteisiin, niin se pakottaa sitten tästä pohjasta Hezbollahin sitten olemaan käyttämättä näitä alueita sitten Israelin vastassa taistelussa. Eli tämä todellisuus varmasti kummankin osapuolen kohdalla on paljon enemmän harmaan eri sävyjä sisältävä kuin tällainen ää, yksinkertaistus, jossa on sodan säännöistä tiukasti pitävä, kiinni pitävä Israel ja, ja sitten Hamas, jolle on, on, on kaikki omat, omien kuolemisitkin täysin yhdentekeviä. Tässä siis näki yhden semmoisen Hamasin johtajan haastattelun, jossa tämä Hamasin johtaja tai yksi johtohahmoista sitten sanoi, että että hänen mukaansa gaasalaisten siviilien tai gaasalaisista siviileistä huolenpito on kansainvälisen yhteisön vastuulla, ei Hamasin vastuulla. Kyllä. Niin kyllä mun mielestä voi ajatella, että tämä nyt jotain kertoo siitä, että kuinka paljon Hamasin johto välittää sitten gaasalaisista siviileistä. Eli ei ollenkaan. Niin, no, kun puhutaan näistä sodanlaista, niin mä oon kyllä tämmöinen pessimistinen historian tutkija, kun katson taaksepäin, niin missä, missä sodassa ne sodanlaat olisi päätänyt? ei missään. Eli tota, niitä sotarikoksia tehdään ennemmin, enemmän, tai vähemmän kaikissa sodissa. Se on tietysti hyvä, että jonkinnäköinen oikeusperusta on, mutta sen toimivuus on ollut kyllä hyvin heikko. Et valitettavasti tämä Clausewitzin toteamus, että sota on väkivalta jossa väkivallan käytöllä jo rajoja, ja toisaalta se, että sota on politiikan jatke, niin tässä tapauksessa Lähi-idässä voidaan puhua myös, että politiikka on sodan jatke. Et se, se on äärimmäisen poliittista, mutta jos mä nyt ajattelen tätä ihmisarvoa, niin siinä minusta on kyllä selkeästi moninkertainen ero Israelin ja sitten näiden terrorijärjestöjen kohdalla, koska kyllähän se on selvää, että Hamas on käyttänyt näitä ihmiskilpiä. Ja vastaavia. Ja se tekee sitten tietysti toisen osapuolen sodan ikään kuin sodan normien mukaan hirveän hankalaksi. Mutta kyllähän tämä näkyy esimerkiksi siinä, mitä korostaisi se, että tämä panttivankien ottaminen, niin se on todellakin niin kuin punainen vaate Israelille. Et siellä kun on käynyt ja ollut, niin se heidän koheesi on saanut hirveän niin kuin voimakas. Ja sitten nämä kaikki uhrit halutaan muistaa, ja tämän tyyppinen niin teko, niin se, se on niin semmoinen niin brutaali tikarin isku. Mutta sitten taas tota, toinen asia on sitten, mitä korostaa se, että tässä kuitenkin lokakuun iskussa mentiin Israelin maaperälle. Että sehän on heille, heille myös niin tämmöinen äärimmäinen äärimmäinen niin kuin teko ja nämä aiheuttaa sitten sen, että tota, et reagoidaan niin kuin hyvin paljon tunteella. Mutta kyllähän se minusta, kun näitä panttivankeja on vaihdettu ja vankeja on vaihdettu, niin kyllähän se minusta kertoo tosiasiassa toistakymmentä vuotta sitten, että, että parin israelaissotilaan vaihtamiseen niin niitä palestinalaisia sitten, tai näitä vastapuolen sotureita, niin siellä oli sitten niin kuin tuhat. Ja tietysti Israelilla näitä vankeja on paljon enemmän. Se on tietysti tavallaan. Ja. On, on, tavalla. Mutta tietysti ja. täsmälleen samaa mieltä siitä sinänsä, että Israelissa yhteiskunnassa on äärimmäisen tärkeää saada va vangittuja takaisin. Ja nyt on syytetty kovasti just siitä, että hän ei ole priorisoinut nyt näiden vankien vapauttamista. Ja, sitten on, ja tämä vapautum, vaatimus vapauttamisesta koskee myös sitten kuolleita, kaatuneita, jotka halutaan myös takaisin – ja joista ollaan historiallisesti oltu valmiita käymään kauppaa sitenkin, just niin kuin sanoit, että, että vapautetaan vastineeksi paljon. En ollenkaan ajattele niin, että, että Israel ei pitäisi kiinni enemmän sodan säännöistä kuin Hamas. Se on jo ikään kuin lähtökohtaisesti rakennettu siihen – asymmetriseen sodankäyntiin, jossa Hamasin sodankäynti perustuu lähtökohdiltaan siinä, että se on piilossa sivilien keskellä. Kyllä siinä on selvä ero. Mä haluan vain korostaa sitä, että, Israelin aiheuttamat siviiliuhrit noin historiassa katsomassa ovat paljon muutakin kuin sitä, että vastustaja on tehnyt sen Israelin sodan vaikeaksi. Israel on tietoisesti iskenyt siviilikohteisiin lukuisissa sodissa, ja se on paljastunut sitten tyypillisesti jälkeenpäin, kun on sitten avattu asiakirjoja. Niin, tarvitaanko sellaisia kohteita, missä ei ole ollut mitään sotilaallista? Ei ole ollut alkaa. minkäänlaista sotilaallista ata kohdata, että tämän, tyyppistä on ollut hyvin paljon. Jos lukee ja perehtyy Israelin historiaan, niin se on selvä. Tuosta itse asiassa voisi yhden semmoisen historiallisen ö, vertauksen tehdä tai kysymyksen, että jos miettii sitten vaikka toista maailmansotaa, niin brittien ilmapommituksissa, jotka kohdistu Saksaan, kuoli paljon, paljon enemmän siviileitä kuin natsi-Saksan pommituksessa britteihin. Mutta voiko tämän epäsuhdan perusteella sitten sanoa sitä, että nyt – Britit olisi ollut sitten se sodan lainausmerkeissä väärä osapuoli ja näissä se, sitten oikein. Okay. Eli, eli, mitä kaikkea siviiliuhreista voi päätellä vai voiko niistä päätellä yhtään mitään? No sanotaan näin, että kyllähän niin kun puhutaan totaalisesta sodan käynnistä ja viime vuosisadalla sodan käynnin kehittymisestä, niin kyllähän siinä tulee selkeästi nämä siviilit mukaan sitä kautta, että sitä vihollisen henkistä selkärankaa Pyritään, pyritään murtamaan sillä tavalla, että iskitään sinne kotirintamaan. Tämä nyt näkyy esimerkiksi, kuinka Stalin yli, yritti Moukarilla iskeä suomalaisten kalloa. Helsinkiä pommitettiin kolmeen otteeseen, yritettiin pehmentää. Ja tietysti sitten jos ajatellaan näitä massapommituksia, niin tässä tietysti niin kuin Royal Air Force oli, oli niin kuin, voi sanoa, enemmän kalustoa. Ja toisaalta sitten myös saksalaiset kaupungit tuli, eihän jos ajatellaan Kööringiä, eihän se ollut tarkoitus, että koskaan näitä pommitetaan, että ei nyt sen niin tarkkaa ilmasuojaakaan tarvitse. Mutta minusta tässä edelleen niinku pitäydyn niin kuin kaikissa kirjoissa että käyn läpi kausaliteetteja ja vältän tämmöistä Adjektiivien käyttämistä. Ja tässäkin niin minusta on se lähtökohta, kun näitä arvioidaan, näitä siviilipommituksia ja taistelutapahtumia ylipäätään, on se, että pitää siihen niin kuin sodan kontekstiin samaistua, että ihmisestä tulee aivan toisenlainen niissä olosuhteissa kuin se, että me tässä sitten niin kuin nojatuolista niin analysoidaan, että miksi joku teki noin ja näin. Että rintamalla, jos kaikki ystävät kuolee siinä ympärillä, niin ei, ei, ei varmasti se mitään niinku rauhan tahtoa nosta. Tai sitä, että kohdellaan sitten vihollista jollain tavalla niinku myötämielisemmin. No, että jos ajatellaan tätä Iso-Britannia Saksa esimerkkiä, niin en tiedä kuka on, siinä, voidaanko siitä päätellä yhtään mitään tästä moraalista. Mutta on selvää, että on tapahtunut sen tyyppinen kehitys, jossa siviiliuhreihin suhtaudutaan ankarammin. Jos ajatellaan näitä toisen maailmansodan lopun pommituksia, bom niin kyse sen tyyppisten hyväksyminen tämän tänä päivänä, niin olisi hyvin vaikea täysin riippumatta, kuka sitä tekisi. Jos ajatellaan sitä, miten Israel hyökkäsi sivilikohteisiin vaikkapa 70-luvun alussa – tai 50-luvulla, kun se viehitti Gaasan ensimmäistä kertaa, niin kyllähän kaikki joutuvat paljon ottaa – ainakin valtiolliset toimijat ovat paljon tarkemman valvonnan kohteena tässä suhteessa, koska on olemassa – tieto yhteiskunnassa on paljon laajempaa on välineitä, joilla voidaan välittömästi kertoa siitä, mitä on tapahtunut, ja myös sitten ikään kuin e eettinen normisto on kehittynyt. Joo, se on tietysti ne, ne, tota, toisen maailmansodan jälkeen, tietysti sotia on ollut, ollut vaikka kuinka paljon, mutta ei kuitenkaan tämmöistä niin kuin maailmanpaloa. Ja tosiaan niin tämä tiedotus on minusta oleellinen, että me saadaan tietää näistä asioista. niin ei pysty pimittämään samalla tavalla kuin toisen maailmansodan aikaan, mutta toisaalta sitten se ongelma, että sitä tietoa on liikaa, sitä tulee joka puolelta, sitä tulee kännyköistä, sitä tulee eri kanavilta ja se puuroutuu ja sitten on niinku vaikea tietää mikä on totta, kun perinteisesti aina niinku tiedustelussa on ollut pula siitä tiedosta. Mutta kyllähän siis tosiaan tämä eettinen niin kuin normisto, niin se on hyvin. hyvin erilainen kuin toisen ma maailmansodan aikana, ja tähän vaikuttaa ihan esimerkiksi, että tiedetään ihmisen psykologiasta enemmän, lääketiede, kaikki on kehittynyt. Että jos puhutaan sotatraumoista, niin eihän toisen maailmansodan aikana on minkäänlaista oikea käsitystä siitä. Se oli hyvin niin kuin alkeellista, hoitokeinot ja kaikki muut. Ja nyt tietysti kun tämä hyvinvointi on kasvanut näiden vuosikymmeniä aikana, niin myös tämä niin kuin ihm ihmisarvo on selkeästi tullut esiin. Ja nyt jos me ajatellaan näitä Kaikkea, mitä on tehty tähän niin kun raakaan sotaan, kuuluu aina semmoinen jonkinnäköinen rankaisu. Jos nyt ajatellaan vaikka Ukraina-sotaa, niin aina jollain tavalla herkästi kostetaan. Ja se ikävästi tehdään siviileille myös. Niin näähän nämä, ei enää tosiaankaan, niin kun tämmöiset käy ilmi, niin ne on kyllä aikamoinen tappio, poliittinen tappio sille tekijälle. Että ne aiheuttaa sitä paheksuntaa aivan toisella lailla kuin joskus aikaisemmin sotahistoriassa. Onko teidän näkökulmasta tämä tilanne sellainen, että Israelia sitten kansainvälisesti paheksutaan? Mä en tiedä, voiko sanoa enemmän, koska sitten taas Hamasin tietoinen tavoite on aiheuttaa mahdollisimman paljon siviiliuhreja. Se on, se on lähtökohtana niillä. Mutta voiko sä ajatella, että että kun Israelin linja näyttäisi olleen se, että et jos Israelia vastaan isketään, oli kyse sitten terrorismista tai, tai muusta, niin Israel vastaa vahvemmin kuin mitä tämä isku on ollut. Niin onko tämä sellainen asia, mikä sitten on kansainvälisesti herättänyt sitä pahennusta? V varmasti se, että Israelin puolustusstrategiassa on aina korostunut voiman että jos voima ei auta, niin käytetään lisää voimaa tämä on ollut keskustelu israelilaisen yhteiskunnan sisälläkin poliittisesta johdosta vuosikymmenestä toiseen, jolloin on aina ollut hallitseva linja se, joka on korostanut sitä, että Israelin iskujen täytyy olla sellaisia, että Israelin pelotevaikutus säilyy. Tämä politiikka on varmasti yksi syy arvosteluun Israelia kohtaan. Se, että, että siitä seuraisi se, että Hamas olisi jotenkin ikään kuin paremmassa asemassa tässä, niin ei musta pidä paikkaansa. Hamas on ikään kuin jo lähtökohtaisesti näiden tekojensa jälkeen sellaisessa asemassa, jossa sillä ei ole enää ikään kuin hävittävää. Mutta Israelin... mutta jos miettii, jos miettii vaikka jotain mielenosoituksia, niin kyllähän siis lännessä on ollut mielenosoituksia, missä on ihan suoraan ilmaistu tukea Hamasille tai sympatia Hamasille. On varmasti sitäkin, mutta suurin osa näistä mielenosoittajista osoittaa tukea ensisijaisesti Palestiinalaisille. Eli tämä on se tavallaan, jos ajatellaan miksi Israel on huono, huonossa asemassa suhteessa kansainväliseen arvosteluun ei suhteessa valtioiden arvosteluun, jota on hyvin vähän, vaan suhteessa sitten länsimaiden kansalaisten arvosteluun, niin sen syy on se, että Israel on miehittäjävalta. Se on sitä ollut yli 50 vuotta. Suurimman osan maan historiaa se on ollut miehittäjävalta. Ja tämä on nimenomaan se tavallaan se moraalinen ongelma, mikä Israelilla on, jonka kanssa se joutuu kamppailemaan. Se on paljon isompi kysymys kuin nämä mikään muu näistä syistä, Israelin voiman käytöstä tai muista, vaan tämä, tämä, perusrakenne, mikä siellä on olemassa päivästä toiseen. Jos puhutaan sitten tämmöisestä miehittämisestä, musta tuntuu, että tämä on myös sellainen termi, mikä jossain määrin sitten Mä en tiedä sanoin, että se on kiistanalainen, mutta ainakin ö, eri ihmiset näkee sen eri tavoin, että voiko puhua miehittämisestä, vai onko tässä kyseessä joku muu asia. Mutta ainakin voi sanoa, että on, on monia joiden mielessä, mielestä kysy, kysymys nimenomaan on miehittämisestä. Mutta jos käytetään sitä termiä, niin kuinka paljon teidän näkökulmasta tässä on kysymys siitä, että, että tämä olisi Israelin agenda ollut alusta asti tai että nyt tässä tietoisesti jotenkin pyrittäisiin sortamaan palestiinalaisia ja kuinka paljon kyse on siitä, että se on vastaus tai vastareaktio siihen terrorismiin mitä Israel, ja sotilaalliseen uhkaan, mitä Israel on sitten kohdannut ulkopuolelta. Niin, me, tota, jos nyt ajatellaan, no länsirantahan on, se on kuin reikä juusto, että siellä on, on näitä tota, israelilaisia siirtokuntia ja Tämä ongelma on vaikea, että jos nyt taas ajattelee sitä niin israelilaisen tunnepuolta, niin he näkevät sen nuhan sitä kautta, että siis alueellisesti Israel on niin pieni, että länsirannalta, jos niin kuin sieltä suunnasta hyökätään, niin siinä, siinä on Jerusalem ja tämä Tel Aviv, joka on tietyllä tavalla semmoinen niin kuin se maantieyhteys, ja ne liikenneyhteydet on näissä sodissa aina ollut semmoinen tietynlainen napanuora israelilaisille. Ja nämä välimatkat on tosiaan hirveän lyhyitä. Että jos ajatellaan sellaista ajatusta, että näissä Israelin uhkaskenaarioissa niin Israelin niin kuin pilkotaan, niin ne matkat on hyvin nopeita. Ja, so, tämä liittyy jo. nimenomaan siis valtioiden väliseen joo, sotaan. Joo, nimenomaan väliseen sotaan, koska eihän, se on selkeä, että eihän terroristijärjestöt pysty tämmöistä sodankäyntiä tekemään. Niin edettäisiin maajoukolla ja niin poispäin, mutta se on hirveän hankala tilanne, kun tässä on tosiaan nämä niin pitkät taustat. Ja tämmöinen tietynlainen niin kuin atavismi, joka perustuu, tai siis se sukupolvelta toiselle niin kuin periytyy nämä kaunat. Ja tästähän nyt viime aikoina, kun puhutaan niin kuin geenitutkimuksessakin, on viitattu näihin sotatraumoihin, että kuinka ne periytyy siis useamman sukupolven ja vaikuttaa... Niin kuin latenttina siellä taustalla sitten koko ajan, ja näissä tämän tyyppisissä roihuissa se, se tota, nousi esiin. Mutta se mikä minusta, kun puhutaan näistä mielenosoituksista, niin siinä jotenkin minusta Nämä mielenosoitukset palestinaisten puolesta, niin siinä kyllä aika niin kuin rajusti yksinkertaistetaan asioita, koska jos nyt ajatellaan esimerkiksi Kaasan aluetta, niin kaikkihan on sitä mieltä, että se inhimillinen kärsimys on aivan hirvittävä ja se täytyy niin kuin jollain tavalla katkaista. Mutta sitten taas toisaalta niin, niin kuin terroristijärjestö ja sitten tämä niin ruohonjuuritaso, tämä siviili, jollain tavalla, niin kuin, kun katso jotain meidän poliitikkojen kannanottoja, että heti niin kuin tuomittiin Hamasin hyökkäys, mutta sitten alettiin niin kuin kelaa aivan niin kuin toiseen suuntaan sitä asiaa ja tavallaan tämä niin kuin häivytettiin sitten tämä niin kuin terrorismi iski siitä, Sitä sitten alettiin niin kuin viemään sitä agendaa eteenpäin ja kyllä minusta selkeästi näissä mielenosoituksissa niin kyllä ne, nekin itsessään on ollut hirveän aggressiivisia. Että jos nyt ajatellaan tätä paljon nyt siterattua, että River from the sea, Palestine will be free, niin kyllä jos sitä niin kuin uhoamalla tuolla hu, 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 huudetaan, niin minusta se on semmoista kaksoisviestintää kyllä, että kaikki tietää se konnotaatio, mikä siinä on. Tämä on, on jollain tavalla niin kuin minusta niin just tämä ongelma se, että nähdään hyviä ja pahoja, valkoista ja mustaa ja sitten tunnereaktiolla lähdetään mukaan. Vähän tulee mieleen jotkut 70-luvun Sekin Vaara oli suuri sankari ja kaikkea muuta, että nämä on aika aika tota, todellakin niin se mielipide mieliala, niin se voi olla hyvin niin kuin tunnepitoinen ja niin spontaani. Niin se kehittyy nopeasti. Tuo varmaan totta. se liittyy varmasti mielenosoitusten luonteeseen. Minkä tahansa kysymyksen puitteissa siellä nähdään paljon yksinkertaistua, yksinkertaistettua totuutta. Tämä ähm, ajatus Palestinan vapaudesta – Meriltä Joelle liittyy nimenomaan tähän konfliktin perusasetelmaan, jossa kumpikin osapuoli on taistellut samasta alueesta. Ja kun toisen osapuolen sitoutuminen koko alueeseen ilman kompromisseja vahvistuu, niin se vaikuttaa sitten myös sitten vastakkaisosapuoleen. Eli kumman nyt vielä jos tarkennat, että kummasta osapuolesta puhutaan? No, siis kummankin osapuolen, jos ajatellaan tämmöistä ajatusta, että ei tehdä kompromissia, vaan taistella koko alusta. Kummankin osapuolen kesken viimeisten parikymmenen vuoden aikana on vahvistunut selvästi tämän tyyppinen ajatus. Hyvä esimerkki on tämä Netanyahun puhe YK on yleiskokouksessa, joka toi, näytti hyvin selvästi sen, että Israelin kartoista koko Länsiranta ja Gaasa on poistettu. Ei niitä ole olemassa, varsinkaan Länsirantaa. Ja, ja Tähän ajatus siitä, että ne kaikki kuuluvat Israelille, on hyvä, yleisesti hyväksytty asia. Vaikka voitaisiin ajatella, että jossakin tapauksessa käytäisiin se neuvottelu, mutta lähtökohta on se, että ne kuuluvat Israelille. Ja samalla lailla sitten palestinaisten keskuudessa on vähentynyt sen tyyppinen ajatus, että voitaisiin tehdä kompromisseja, vaan sitoudutaan koko tähän alueeseen. Ja nämä huudot puolin ja toisin, niin jos katsoo israelaisia mielenosoituksia tänä päivänä, niin, niin se näkyy hyvin paljon samantyyppistä, hyvin jyrkkää hyvin jyrkkää ideologista sitoutumista ja, ja vihaisuutta ja vihaa suhteessa palestinalaisista. Tämä on tällainen, et kumpaakin osapuolta, tai mitä, mitä tapahtuu toisen osapuolen keskuudessa ideologisesti, niin, niin, heijastuu sitten välittömästi sitten. Kun sanoit tai viittasit Netanyahu ja sitten näihin karttoihin, niin siis, kuinka moni Israelissa tai kuinka moni israelilainen kannattaa tai kannattaisi sitä, että olisi vain yksi Israel, joka olisi koko siinä alueella. Et kuinka, kuinka, isoa kannatus tämän tyyppiselle ajattelulle Israelissa on? No se vaihtelee. Nyt uusimpien mielipiteiden tuli on mukaan niin suurimpi ryhmä kuin ei, niin on sillä kannalla, että Israelin pitäisi jälleen palauttaa siirtokunnat Gaasan alueelle. Tämä on tavallaan niin ihan tavallaan niin erilainen Mutta mut vielä, mut vielä jos miettii tavallaan sitä, että, että onko siis Israelissa sellaista ajattelua, että, että se pitäisi olla kokonaan – Israelin valtiota, että ei puhuttaisi siirtokunnista, vaan silleen, että, että se olisi vaan Israelin valtiota. No ei, siinä, ei siinä, ne siirtokuntalaisethan ovat Israelin, niihin suhtaudutaan täysin samalla lailla kuin Israelin kansalaisiin. Ei siinä ole eroa. Ja ne siirtokuntien kaupungit näkyvät, kun Israelissa on vaikka säätiedotus, niin siirtokuntien kaupungit näkyvät siellä ihan samalla lailla kuin, kuin Tel Aviv tai Haifa. Ei siinä ole minkäännäköistä eroa. Mut mä mä tarkannan tark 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 tar tark tark tar tark vielä ehkä kysymystä niin, että, että jos ajattelee, että Hamasin tavoite, Ääneen julkilausuttu tavoite on se, että ei ole Israelia ja ei ole juutalaisia. Niin onko Israelissa sellaista ajattelua, että, että ei ole palestiinalaisia tällä alueella? Totta kai. Hyvin paljon aj ajatuksia siitä, miten... Kuinka, kuinka paljon? En tiedä prosentin lukuja, mikä se on. Tuskin sillä lailla sanottuna, että oltaisiin sitä mieltä. Mutta tavallaan se lähtökohta on kauhean erilainen, koska me eletään sen tyyppisessä todellisuudessa, jossa tämä koko alue käytännössä on Israelin vallassa. Ei siellä ole yhtään aluetta, joka ei olisi Israelin hallinnassa tavalla tai toisella, ja, ja tavallaan se on se ikään kuin vallitseva todellisuus, ja Palestiinalaiset haastavat tämän ikään kuin sloganin tasolla. Hamas tietenkin myös sotilaallisesti ja terrorismin tavoin, mutta tavallaan se vallitseva todellisuus on Israel, ei, se Israelin todellisuus, jossa Israel hallitsee ikään kuin yhtä valtiota. Se on se yhden valtion todellisuus, mistä monet tutkijat tänä päivänä puhuvat. Ja ei tavallaan Israelilla ole tarvetta siihen sanoa. Israel pyrkii jatkuvasti saamaan suuremman ja suuremman osan alueista. Haltuunsa, keskittämään palestinalaiset pienemmälle ja pienemmälle alueelle ja pyrkii vaikuttamaan siihen, että mahdollisimman paljon heistä muuttaisi pois alueelta. Tämä on tämä pitkäaikainen politiikka, joka on ollut kiistatta olemassa. Ja siihen liittyy nyt nämä pelot siitä, että jos gaasalaiset meisivät Egyptiin, niin eivät koskaan saisi palata. Ja tämä on tämä historiallinen perspektiivi, mistä sitä nähdään. Kuinka paljon tämä Israelin politiikka sitten sun nähdäksesi on heijastus? jostain sionistisesta ajattelusta ja kuinka paljon siinä on kysymys ihan Israelin omasta turvallisuudesta. Jos miettii vaikka esimerkiksi Gaasaa, niin Israel miehitti Gaasaa 2005, sen ja jäl... vuonna 2005 Israel yksipuolisella päätöksellä päätti vetäytyä Gaasasta. Toki voi sanoa, että edelleen Israel sekä Egypti molemmat on saartanut Gaasaa, mutta tämä miehitys, miehitys tota, loppui. Ja nyt jos miettii, että mikä sitten on seuraus, tämän miehityksen lakkauttamisella 18 vuoden jälkeen, niin on suurin juutalaisten joukkomurha sitten holokaustin. Eli voiko ajatella, että se syy, minkä takia Israel sitten haluaa pitää niistä alueista kontrollia, on se, että, että on pelko, että, että jos, jos sitä kontrollia ei olisi, niin sitten ne iskut Israelia ja juutalaisia kohtaan olisi vielä vahvempia kuin mitä on nähty nyt tässä vuoden lokakuussa. Joo, tuo on monimutkainen kysymys. Ja, ja tavallaan Israelissakin on aina ollut kaksi erilaista tulkintaa suhteessa näihin alueisiin. Toisen tulkinta on se, että miehitys pitää yllä sitä konfliktia ja tekee Israelista turvattomamman. Toinen tulkinta on juuri tuo, että jos Israel vetäytyy jostakin, niin se lisää vaaraa ja Israelin ei pidä missään tapauksessa vetäytyä. Eli tavallaan Israelissa keskustelussa on lästä kumpikin tänä päivänä ja varmasti tuon ä, 70. olevan terroristi-iskun ja joukkomurhien jälkeen vahvistuu. Näin ainakin epäille vahvistuu nimenomaan tämän tyyppinen ajattelu, että ei Israelin ei pidä vetäytyä. Jos sitten ajattelee Israelin politiikkaa 67 jälkeen, si, ä, suhteuttaa sen sionismin historiaan, suhteuttaa se sitten turvallisuusnäkökohtiin, niin kyllä se on ensisijaisesti selitettävissä muilla tekijöillä kuin turvallisuusnäkökohdilla. Kyllä ne, se primusmoottori on ollut siinä halu toistaa se samantyyppinen valtionmuodostus ja yhteiskunnan muodostus ja alueiden kolonisaatio, joka oli tyypillistä sionismin historialle jo ennen Israelin valtion syntyä. Kyllä se on sille jatketta. Turvallisuuspuhe on toki osa sitä ja sillä on varmasti merkitystä, mutta ensisijaisesti se perustuu siihen, että on haluttu ideologisista syistä ja muista tämän tyyppisistä historialliseen identiteettiin liittyvistä syistä pitää kiinni näistä alueista. Jordanin laakso on se alue, mihin liittyy kaikkein voimakkaimmin nämä turvallisuuskysymykset. Sen yhteydessä siitä on eniten puhuttu. Ja jos turvallisuus olisi ollut ensisijainen aspekti tässä ajattelussa, niin 2005, kun Ariel Sharon nimenomaan yksipuolisesti päätti vetää joukot sieltä ja tyhjentää nämä siirtokunnat, 8000 siirtokuntalaista, jota siellä oli. Jos siinä olisi ollut lähtökohtana Israelin turvallisuus, niin se olisi tehty koordinoidusti yhteistoiminnassa palestinaishallinnon kanssa, jotta sinne olisi saatu vahva hallinto, joka olisi voinut estää sitten ä, iskut Israelia kohtaan. Mutta Ariel Sharon ei halunnut sitä. Hän halusi sen poliittisessa syystä nimenomaan tehdä siten, että avaimia ei anneta kenellekään, mikä oli hyvin merkittävä tekijä siihen, että Hamasin asema vahvistui selvästi. Hamas tulkitsi sen voitoksi sen siitä, että se ei hyväksynyt, tää, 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 ei suostunut olemaan poliittisessa yhteistyössä Israelia kohtaan ja kävi hyökkäys näitä siirtokuntia kohtaan. Eli tavallaan mun tulkinta on se, että turvallisuusnäkökulma on aina ollut sekuntaarinen ja ensisijainen Mut näkökulma oliks... on ollut ajatus siitä, että nämä alueet kuuluvat Israelille. Mutta oliko tässä, jos miettii, että kun sanoit, että, että Hamas ei halunnut olla yhteistyössä sitten äh, – tässä Israelin kanssa, niin oliko Israelilla ketään tai mitään tahoa, jonka kanssa se olisi voinut koordinoida, jos sitten Hamas kieltäytyy tästä? Olisi nimenomaan palestinaishallinto, joka piti siinä vaiheessa Gaassassa Ja mä olin 2006 Israelissa, eli tuolta vajaa vuosi sen jälkeen, kun tämä vetäytyminen tapahtui. Ja silloin israelilaiset poliitikot vasemmistopoliitikot, silloin vielä Israelilla oli vasemmistoa olemassa, niin sanoivat suoraan, että Arir Sharonille sanomalla sanottiin, että anna ne avaimet palestinaishallinnolle, että se mahdollistaa sen, että Israelin vetäytyminen on turvallista ja se mahdollistaa sen, että säilyy mahdollisuus kahden valtion mallista ja rauhasta. Mutta Arir Sharon ei sitä halunnut, koska hän halusi nimenomaan heikentää palestinalaiset palestinalaisia siten, että jakaa ne kahteen ryhmään. Ei ole yhtä ryhmää, jonka kanssa voidaan neuvotella, vaan halusi, että on kaksi heikkoa tahoa. On Gaasa erillinen ja Länsiranta erillinen. tämä politiikka on ollut erittäin menestyksekäs Israelin kannalta. Tämä jako on onnistunut, mutta Israelin turvallisuuden kannalta se ei ole välttämättä ollut hyvä asia, niin kuin 70. osoittaa. Niin, tässä nyt tietysti Mulla enemmän on painopiste siinä turvallisuuspuolella, mutta sanotaan näin, että molemmat vaikuttaa vahvasti tämä niinku ideologia, juutalaisvaltio ja tietysti, ja jos ajatellaan tätä demografiaa, niin sehän on selkeästi israelilaisia vastaan. Että pidetään tiukasti kiinni siitä, että on nimenomaan juutalaisvaltio ja siellä on juutalaisenemmistö. Tota, Jos se demografia ää, olisi oleellinen, niin, niin silloinhan sinne ei kannattaisi nimenomaan mennä. Niin, mutta toisaalta tästä turvallisuusaspektista, niin kuin mä niin puhuin, tämä länsiranta, niin tässähän on se ajatus, että kun ei luoteta näihin rauhansopimuksiin. Ei luoteta näihin asenleppoihin. Siellä on se historiallinen peikko, joka vaani. No onneksi menneisyys ei ole tulevaisuuden tai. Mutta Israelilla on tässä ollut kuitenkin se, että katsotaan varmempana sitä, että käytetään, että on se todella niin sotilaallinen voima ja uskottavuus ja sitten aluekontrolli. Niin viittaako siihen, että vaikka nyt tällä hetkellä sitten on rauha Egyptin kanssa, niin Israelin näkökulmasta ei voi luottaa siihen, etteikö nämä ympäröivät valtiot kuitenkin sitten vielä hyökkäys uudestaan joskus tulevaisuudessa. No sanotaan, että tällä hetkellä se ei ole niin kuin semmoinen akuutti uhka, mutta piremäs piremäs joksussa... se mahdollisuus on olemassa koko ajan, se eskalaation mahdollisuus. Ja niin kuin mä sanoin, että kenraalit lähtee pahimmasta vaihtoehdosta. Et tota, et kyllä, kyllä tota, tämä on niinku vähän se, että muistan, kun olin Yhdysvaltain sotilasakatemian West Pointissa, niin siellä oli jokaisessa ää, tota, luentosalissa oli tämmöinen The Principle of War. Ja siinä oli tota, yksi näistä teeseistä oli se, että pitää olla niinku selkeä päämäärä. Ja tässä niinku Israelin kohdalla nyt niin sitä selkeää päämäärää ei ole nyt, jos ajatellaan, että mennään niin kuin kaasaan, koska se niin kuin loppuu. Tai sitten jos ajatellaan tosiaan niin kuin länsirantaa, että kuinka niin kuin voidaan niin kuin luottaa siihen, että sieltä ei joskus hyökkäystä tulisi. Että kyllähän niin kuin Israelin, jotta siellä on se ideologinen perusta, juutalaisvaltiolle, mutta se, että se selviytyy tuossa kontekstissa, missä ympärillä on arabivaltiota, niin se on se sotilaallinen voima, mihin on aina niin kuin tuettu. Enkä mä niin kuin, niin kuin vähättelisi sitä turvallisuuspuolta tässä. Mikä on no, no, siis yksi tämä väli, äärimmäisen väli, niin poikkeuksellinen tilanne, poikkeuksellinen alue ja poikkeuksellinen sodankäynti? Väl, välikysymys vielä, vielä tota, jos olisi niin, että länsiranta olisi täysin palestinalaisten hallussa ja Israel ei kontrolloisi sen alueen äh, sotilaallista turvallisuutta millään tavalla. Et vaikka nyt okei, okay, äh, on olemassa palestinalaisalueita, jossa sitten palestinalaiset turvallisuusviranomaiset länsirannassa hallitsee tai pitää valtaa, mutta käytännössä voi sanoa, että Israel kuitenkin, Israelilla on, on ilma, jos miettii tämmöisestä niin kuin ilmasotilaallisesta näkökulmasta, niin täysin, täysin ylivoima. Eli viime kädessä se on kuitenkin, voi sanoa, sotilaallisesti Israelin hallissa. Mutta jos, jos olisi niin, että länsiranta olisi kokonaan palestiinalaisten hallussa, niin jos yhdistää tämmöisen täysin palestiinalaisten kontrollissa olevan länsirannan, ja Hisbollahin 150 000 rakettia ja 10 000 sotilaa, niin kuinka iso turvallisuusuhka se olisi Israelille? Jos Hisbollah pystyisi hyökkäämään länsirannasta käsin suoraan? No se ei tässä kuviossa tunnu nyt juuri todennäköiseltä, että niin kuin länsirannan tosiaan se sotilasmaantiede on tässä, tässä, se ongelmallinen tekijä ja se luottamus sitten siihen, että kyllä, kyllä tämä aluekontrolli, mulla on vaikea nähdä, että Israel niin kuin, sisäpoliittisistakaan syistä niin lähti siihen, että jollain tavalla on tässä siimaa. Että kyllä se kontrolli halutaan pitää tässä ympäristössä, mutta se, että kun me hahmotetaan tätä tilannetta, niin edelleen painottaisin sitä, että on poikkeuksellista sodankäyntiä. Täällä on valtioita ja on terroristijärjestöjä ja tämä sodankäynti nimenomaan se, että kun ei tiedetä koskaan sota, koskaan on rauha ja koska on kansalainen, koska koskaan on sotilas ja kuka siellä niin ui tavallaan siellä väestön meressä, niin se tekee sitä asetelmasta niin, epäselvän ja epävarmaan, että se korostuu tässä. Että jos me verrataan nyt johonkin sitten muuhun alueeseen, maailmankolkkaan, missä on sitten tehty rauhansopimuksia ja rauhoja ja niin poispäin, niin tässä tämä asetelma on poikkeuksellisen hankala, koska se sodankäynti luonne ruokkii tätä vihanpitoa koko ajan. Se ei niin kuin poistu millään lailla, vaan se koko ajan niin kuin, tavallaan ollaan. Ollaan sodan normaalissa ja välillä on sitten hyvin synkkiä vaiheita ja taas tulee purkaus ja sitten on vähän niin sesteisempää se aikaa. Kyllähän tässä niin Israelinkin kohdalla jollain tavalla, kun katsoo niin kuin nämä muutamat vuodet taaksepäin, ne on ollut semmoinen, että, että on niin kuin hyväksytty se matalan intensiteetin sodan käyttö, mutta sehän ei koskaan ratkaise mitään. Että se on tämmöistä niin kuin puolin toisin äh, tota, rakettien ampumista ja vihanpitoa. Että... Silloin kun ra rauha tehdään, niin silloin oikeasti pitäisi tehdä rauhaa ja siihen täytyisi olla niin kuin ne pelimerkit. ja Tässä mun on niin kuin vaikea nähdä, että jos ei sieltä tule sitten jotain niin kuin suurta toimijaa, joka puuttuu tähän tilanteeseen, niin ei se täällä niin kuin keskinäisellä pelillä onnistu. Länsirannan sotilaallinen uhka Israeliin liittyen liittyy ainoastaan terrorismiin. Se on se potentiaalinen uhka, mitä siihen liittyy. Ja tavallaan tässä on vastakkain kaksi käsitystä siitä, että olisiko Israelin kannalta turvallisempaa ollut tehdä rauha palestinalaisten kanssa, tarjota kunnollinen palestinainen valtio. Ja katsoa, mitä se merkitsee sitten Israelin turvallisuuden kannalta. Vai se, että halutaan pitää kiinni näistä alueista, lisätään jatkuvasti siellä olevan, tietoisesti lisätään siellä olevan juutalaisasutuksen määrää ja pidetään tällä lailla tätä konfliktia yllä. Ja mun tulkinta tästä tilanteesta on se, että tämä valittu tie, niin on ollut paljon suurempi turvallisuusuhka Israelin kannalta kuin se, että olisi aidosti haluttu muuttaa tämä tilanne ja tehdä rauhansopimus. Ja tähän liittyy myös Hamasin asemaan. Ilman tätä politiikkaa, ja, ja niin Hamas olisi siis sama pieni tekijä, mitä se oli vielä 90-luvun alussa. Jos miettii, että Hamasia ja Gaasaa, tämä on sellainen yksi kysymys, kysymys mikä on tullut vastaan, että, että jos Gaasaa ei olisi saadettu, niin voi ajatella, että silloin, se, silloin gaasalaisten hyvinvointi olisi ollut tai elintaso olisi saattanut olla korkeampaa. Mutta siis se toinen kysymys on se, että jos nyt Hamas tästä saarrosta huolimatta pystyi tuhoamaan näin suuren määrän juutalaisia tai Israelissa asuvia ihmisiä, niin jos Gaasaa ei olisi saarrettu, niin kuinka suuren määrän raketteja Hamas olisi silloin pystynyt valmistamaan ja kuinka monta israelilaista olisi kuollut vielä enemmän? Eli, eli tavallaan se kysymys siitä, että voiko ajatella, että, että jos nyt sitten Israel jollain tavalla tulisi vastaan palestiinalaisia tai, tai tota, ä, Hamasia, niin katoaisiko se Hamasin ihan ydinideologia Israelin ja juutalaisten tuhoamisesta yhtään mihinkään? Ei välttämättä katoaisi, mutta ne ihmiset, jotka tukisivat sitä, jotka liittyisivät siihen liikkeeseen, niin niiden määrä olisi selvästi pienempi. Ja se myös heikentäisi näiden radikaalien asemaa Hamasin sisällä. Jos ajatellaan Hamasin historiaa, niin ne ei sekään ole, ei ne ole kaikki samanlaisia myöskään. Ei ne mitään rauhankyyhkuja ole kukaan, mä sitä haluan väittää ollenkaan, mutta Tiedetään hyvin tarkasti ja myös Israel tiedetään hyvin tarkasti, että Hamasin sisällä on ollut erilaisia suuntautuksia siinä suhteessa. Ei välttämättä ideologisesti siinä mielessä, että hyväksytäänkö Israelin valtion olemassaoloa ideologisella tasolla, mutta siinä, että hyväksytäänkö se de facto ja opitaan tulemaan toimeen sen kanssa. Olennainen aspekti ei ollut niinkään se saarto vielä, vaan se, että sen jälkeen kun Hamas voitti vaalit ja... Sitten siinä käytiin erilaisista vaali tai hallituskokoonpanoista kiistaa ja Hamas suostui sitten lopulta sen tyyppiseen malliin, jossa olisi yhteishallitus, jossa olisi sekä Fateh että Hamas mukana – ja tämä hallitus pitäisi kiinni niistä PLO-sopimuksista, jota PL oli tehnyt, johon liittyy Israelin tunnustaminen ja niin edelleen. Hamas ei sitä olisi puolueena tehnyt, vaan tämä hallitus olisi sen tehnyt ja, ja Hamas olisi ollut tässä. Tässä vaiheessa tilannetta, niin Israel ja Yhdysvallat torjuvat tämän mallit. Euroopassa sille olisi ollut valmiutta kokeilla tätä. Tämä on tämä tilanne, mihin Martti Ahtisaari on muun muassa viitannut, että miksi, miksi ei tätä kokeiltu, tätä mallia, vaan ajettiin Hamas ikään kuin sellaiseen nurkkaan, jossa sillä ei ole minkäännäköistä mahdollisuutta ikään kuin toimia poliittisesti. Ja se mun mielestä oli virhe. Se tie siitä eteenpäin, jos olisi pyritty siihen, niin olisi, ainakaan se ei olisi voinut olla huonompi kuin tämä nykyinen. Se jo vaikutti myös merkittävästi siihen, että Hamasin ja Iranin välinen sotilaallinen yhteistyö lisääntyi. Mm. Tässä on tietyllä tavalla voi ajatella tätä kahdesta näkökulmasta, että on, on historia ja sitten voi esittää ihan perusteltujakin argumentteja, että, että mitä virheitä Länsi tai Israel itse on tehnyt tämän, tämän tilanteen suhteen, mutta loppukädessä se on kuitenkin enemmän tai vähemmän ja voi sanoa, että, että, että vaikka voisi sanoa, että, että no näin ei olisi kannattanut tehdä, niin nyt me kuitenkin ollaan tässä nykyhetkessä ja nykypäivässä ja sitten eletään, eletään vaan tässä. Niin jos ajattelee sitten Israelin näitä reaktioita, niin mikä teidän näkökulma on sen suhteen, että jos ja kun Hamas sitten pistää rakettia niskaan, niin onko Israelilla oikeus puolustautua sotilaallisesti ja jos on, niin mikä on sitten oikeutettua voimankäyttöä vai meneekö se niin, että tässä Israelin pitäisi sitten vaan pidättäytyä kaikesta sotilaallisesta toimista? Mutta et miten te näette tuon? Niin no tässähän on painotettu sitä, että jos joku tekee niinku sotarikoksia, niin siihen ei voi niinku rikoksella vastata. Mutta tuossa nyt kun puhutaan, olen niin tämän Hamasin suhteen ja tämän radikalisoitumisen suhteen, niin sillä tavalla kyllä niin kuin skeptisempi, että jos ajattelee sitä ääriajattelua, että siellä olisi jollain tavalla niin kuin tultu siinä tilanteessa Israelia vastaan. Että tässä minusta nyt kuitenkin Israel on, vaikkakin siellä on nyt ollut tämän demokratian kanssa. Niin kuin, on ollut tämmöisiä niin kuin negatiivisia kehityskulkuja, niin se on kuitenkin demokraattinen valtio. Jos ajatellaan nyt Hamasia ja tosiaan Fatah, joka on tässä ollut tota, huomattavan paljon niin kuin, äh, vähemmän radikaali, niin eihän, eihän niin kuin siellä ole käyty sen 2000-luvun alun jälkeen vaaleja ollenkaan. Ja mä en niin kuin tässä. Äh, Mun näkökulma on se, että jos nyt ajatellaan sitä kaasan väestöä sitä ruohonjuuritasoa, niin kyllä se aika niin kuin hamasin armoilla on koko ajan, että voisiko siellä niin kuin pitää mitään tämmöistä niin kuin vapaata vaalia missään suhteessa tässä tilanteessa. Mutta nyt sit tästä Israelin hyökkäyksestä, niin se on niin kuin kyllä se on viheliäinen tilanne kun aletaan nyt punnitsemaan sitten näitä kansainvälisiä normeja tässä tilanteessa, kun tämä sodankäyntimalli on niin terroristijärjestö, käyttää terroristin otteita, ja sitten toinen, joka on valtiollinen toimija, niin pyrkii sitten jollain tavalla ää, sitten kukistamaan tämän vastarinnan, mutta kuitenkin siltä edellyttää pelisääntöä, mitä toisella ei ole ollenkaan se tekee tästä hirveän hankalan. Ja just näin niin kuin panttivangit ja ihmiskilvet ja tämän tyyppiset, joissa selkeästi tota, pyritään vaikuttamaan siihen, että israelista hyökkäinä tulee niin kuin paha paha. Hmm. Tämä on hirveän monimutkainen kysymys. Jos ajatellaan noin yle, ylipäänsä, niin, niin jokaisella valtiolla on oikeus puolustautua, se on selvä. Tämä tilanteen tekee ongelmallisemmaksi se, että Gaasahan ei ole valtio – vaan se on Israelin miehityksen alla oleva entiteetti samassa kokonaisuudessa. Niin miehitetty vai saarattu? No, se saarto on yksi miehityksen muoto. Tämä on tämä yleinen, yleinen tulkinta. Toki Israel on niin siitä eri mieltä, mutta Israel on siinä voiko, no, se on, siinä sitten yksin Israelin, koska kuitenkin etelässä Egypti pitää rajoja no, rajausolettuna? E e Egyptillä on siinä roolinsa, mutta se on tavallaan Israelin alihankkijana tässä. Että sillä ei ole semmoista Pää, pää, mitä tarkoitat ta Tarkoitan sitä että ensisijaisesti sen politiikan määrittelee Israel. Israel on se joka pitää jonka kautta tulee tai ei tule sinne vesi tai sähkö tai kaikki ne edellytykset mikä, valtion muodostamiseen mikä mikä estäisi Egyptiä avaamasta rajaa, jos Egypti itse niin haluaisi. Se Egypti, totta kai se Rafahin rajahan on viime vuosina ollutkin paljon auki, mutta se, se, tavallaan Egypti ei sillä lailla hallitse Gaasaa, että se hallitsisi Gaasan väestöä, sillä ei ole väestörekistereitä, jotka ovat kaikki Israelissa, se ei päätä sitä, kuka liikkuu sitten Gaasasta pois tai ei pois, tai kaikki, nämä on kaikki sellaisia, missä on Israelin valta ja täytyy myös onks, se, onks mitään, myös mitään. Tällä hetkellä, kun myös puhuit vedestä ja sähköstä, niin onko mitään, mikä niin periaatteessa estäisi Egyptiä sitten äh, äh, siis vetämästä enemmän sähköjohtoja ja, ja muutenkin rakentamasta infraa sitten äh, gaasan suuntaan? Totta kai voisi se periaatteessa tehdä. Se ei ole helppo tehtävä, koska koko siinain niemimaa on hyvin infrastruktuuriltaan on, on, on tilanteessa. Mutta periaatteessa, jos sen tyyppistä sovitaan, mutta ei tietenkään Egyptillä ole halu, eihän Egypti halua hallita Gaasaa, ei silloin sen tyyppisiä intressejä, ei se halua ottaa vastuuta Gaasasta, eikä silloin ole minkäännäköistä tarvetta Mutta se, mikä mua kiinnostaa, on se, että kun puhutaan Gaasan tilanteesta, niin yleisesti tämmöisessä länsimaisessa medianarratiivissa tuntuu siltä, että se syyttävä sormi osoittaa nimenomaan Israeliin, mutta sitten miettiä, että kun kuitenkin siellä on se Egyptin ja Gaasan välinen raja, niin niin kuinka paljon voi sanoa, että tässä nimenomaan tämä on Israelin syytä tai Israelin toiminnan seurasta, ja kuinka paljon sitten ää, tässä on Egypti mukana? Egypti on siinä mukana, mutta Israel on se primus moottori siinä. Palestinalaisten yhteydet ovat tietysti ensisijaisesti muihin palestinalaisiin. Eikä Egyptillä ole minkäännäköistä mahdollisuutta sitä kontrolloida. Se tapahtuu Israelin toimesta. Gaasan talous on sidoksissa Israelin talouteen jo näiden Oslon sopimusten pohjalta, mitä tehtiin 90-luvun alussa. Eli tavallaan Egypti toteuttaa tätä omista poliittisista syystään tätä saartoa omalta kohdalta pitää. Tämä raja on, on ensisijaisesti Israelin ja Gazan välinen raja, ja Egyptillä on pieni, pieni pätkä sitä, jonka osalta Egypti pitää. Ja missään tapauksessa Egypti ei ole tähän tilanteeseen syytön, sitä en tarkoita, mutta ensisijainen toimija tässä – on Israel. Mutta mun pointti oli tässä nyt se, että tavallaan tämä ei ole sen tyyppinen tilanne, jossa Gaasa olisi erillinen valtio, joka kävisi sotaa Israelia vastaan, vaan kysymyksessä on Israelin miehittävä. Ja vaikka Gaasa ei olisikaan sitä, niin eihän Hamas millään lailla ole toimija, joka on niinku rajattu Gaasaan. Sehän toimii myös. Niin paljonko pystyy länsirannalla ja, ja muualla. Ja se näkee palestinaiskysymyksen kokonaisuutena. Ja hamas tulkitsee niin, että miehityksen alla olevilla on oikeus aseelliseen taisteluun. Ja tässä on ikään kuin kaksi oikeutta vastatusta. Ja periaatteessa käsittääkseni EUkin esimerkiksi hyväksyy tämän ajatuksen siitä, että, että on oikeus taistella miehitystä vastaan, että se on periaatteessa. Mutta tarkoittaako se oikeutta murhata siviilejä? No, sitä se ei varmasti tarkoita. Mutta se, että mikä olisi se sotilaallinen keino, mikä on sallittua, niin se on sellainen, mikä on ongelmallinen vastaus. Joka tapauksessa tämä tilanne on monimutkaisempi kuin se, että Gaasa olisi valtio, joka hyökkää Israeliin, vaan tämä liittyy sitten siihen, että Gaasa on osa kokonaisuutta, jota Israel on pitänyt miehitettynä suhteessa sen luonnonvaroihin, jota se hallitsee, suhteessa niin ihmisiin, jota se hallitsee, niin yli vuoli vuosisata. Eli tämä on tämä konteksti, missä tämä tapahtuu. Ja sillä se on erilainen, jos joku toinen valtio, vaikka Egypti hyökkäisi Israeli. Mutta siitä huolimatta mä olen sitä mieltä, että toki Israelilla on oikeus itsepuolustukseen, mutta samanaikaisesti sen pitäisi jollakin lailla myös pitää kiinni siitä velvollisuudesta, mikä on, eli vetäytyä miehittämiltään alueilta. Ja tämä on Miltä kaikilta alueelta sun nähdäksesi Israelin pitäisi vetäytyä? No sen pitäisi, yleinen tulkinta on, on se, mistä lähdetään liikkeelle, on, että Israelin pitäisi vetäytyä 67 rajoille ja niihin voitaisiin tehdä sitten kummankin osapuolen hyväksymiä muutoksia suht siten, että maa-alueita vaihdetaan. Tämä on tämä lähtökohta. Onko tällä hetkellä merkkejä siitä, että palestiinalaiset olisivat valmiita tähän? Ei, tällä hetkellä kummallakin osapuolella on... on Todellakin äh, tästä erimielisyyttä, mutta silloin kun, tai siis palestinaisten keskuudessa kovat vaatimukset ovat viime aikoina kasvaneet hyvin selvästi, eikä uskota kahden valtion malliin, eikä välttämättä enää sitä halutakaan ainakaan parhaillaan, tai tällä, tällä hetkellä. Mutta jos ajatellaan vähän pidemmällä aikavälillä, niin tämä on ollut koko ajan se palestinaishallinnon ja keskeisten palestinaisten puolueiden, poislukien Hamas, niin vaatimus, että Israel vetäytyy näistä alueilta ja niihin sille perustetaan sitten valtio. Tämä on ollut tämä tavallaan se, mistä mut, on keskusteltu. Mutta onko siis niin, että sun nähdäksesi enemmistö palestiinalaisista tällä hetkellä ei olisi valmis hyväksymään kahden valtion mallia? No, uusimpien mielipidetiedustelujen mukaan nämä, tämä sota on vaikuttanut sillä lailla, että enemmistö palestinalaisista ei hyväksyisi ajatusta koko alueen jaosta. Eli tämä asenteet olisi kärjistynyt. Eli, eli enemmistö palestinalaisista ei hyväksy Israelin oikeutta ylipäänsä olla olemassa. <tum> Joo, tällä hetkellä mahdollisesti tämä, tämä niin kuin arvaatte, niin tekeminen ei ole välttämättä kaikkein luotettavinta bisnestä. Mutta jos ajatellaan vähän pidemmällä tähtäimellä, niin palestinalaiset ovat ehdottomasti kannattaneet kahden valtion mallin toteutusta, eli sitä, että mutta he ovat vaatineet, että tämä, tämä, valtio kattaa kaikki ne alueet, jotka Israel miehitti 67. Eli pitäisi että näkökulmasta siis pitäisi palata niille rajoille, jotka oli ennen vuotta 67. Kyllä. Ennen kesäkuun 67 sota. Eli mitä se käytännössä tarkoittaisi? Että mitä kaikkia alueita sitten Israelin pitäisi luovuttaa takaisin? Länsiranta ja Itä-Jerusalem ja Gaza. Ja sitten suhteessa Syyriään, joka on tietysti asia erikseen, niin Golanin kukkulat, jotka myös vallattiin tässä 67 sodassa. Mutta se ei tietenkään liity palestinalaisiin, vaan se liittyy Israelin ja Syyrian välisiin suhteisiin. Miten jos selassa arvioi tätä sitten taas turvallisuusnäkökulmasta, niin onko tämä sellainen asia, mikä Israelille olisi millään tavalla realistinen mahdollisuus? No niin kuin tässä tota, Hannu totesi, niin nimenomaan jos ajattelee palestinalaisten suhtautusta, jos puhutaan nyt tällä hetkellä, niin kyllä se korostaa sitten sitä, että Israel pitää niin kuin huolta turvallisuudesta, että tämä ajattelu korostuu. Ja nyt kun puhutaan sotilasmaantieteestä, niin minulla on niin vaikea ajatella, että Israel Kolanin kukkulasta luopuisi. Ja, Se oli ja paljon ja lähempänä, jos ajatellaan 90-luvun neuvotteluja. Se oli monen, monen israelisen pääministerin aikana käydyssä neuvottelussa, oltiin varsin lähellä siinä. Ja siihen ei liity semmoista ideologista ongelmaa, mitä liittyy Länsirantaan ja osin Gaasaankin. Eli tavallaan Golan on, on helpompi kysymys. En mä usko, että Golan, Golan, Golanilla on enää sen tyyppistä turvallisuuspoliittista merkitystä, kun sillä oli vielä 60-luvun sodassa? Voiko no. itse asiassa heittää vastakkaisen näkökulman, että Hisbollahista on tullut merkittävästi vahvempi toimija kuin mitä se on aikaisemmin ollut, joten voisiko ajatella, että sen takia tämä turvallisuuskysymys oikeastaan on entistä tärkeämpi? Hisbollah tai muut järjestöt, niin eihän ne ole saman tyyppisiä turvallisuusuhkia kuin valtiot. Täytyy olla ensimmäinen sääntö. Ja siinä vaiheessa vielä 60-luvun lopulla, kun elettiin, niin siinä vaiheessa oli realistinen pelko valtioiden välistä sodasta, joka toistui sitten muutaman vuoden välein tai konkretisoitui. Hisbollahia ei tietenkään ollut olemassakaan. Hisbollah syntyi sen myötä, kun Israel hyökkäsi Libanonin 80-luvun alussa. Eli, joo, eli ollut ei ollut Hamasiakaan. Ei ole Hamasiakaan. Ja, Hamasiakaa, ja, että... ja niin joo, siis kyllä tietysti sodankäyttö on kehittynyt ja muuttunut, mutta kyllä, kyllä mä näen sen niin kuin Kolanin tärkeänä Israelin sitä kautta, jos ajatellaan niitä pohjoista aluetta, missä on sitten tämä kaikki vesihuolto ja, ja tota, äh, mikä, ja ruokahuolto, et, et sieltä pystyy kuitenkin niinku ylhäältä tykistöllisesti hallitsemaan. Ja, Moneen no, suuntaan. vähän muistan 60-luvun loppusodan se on ja. 60 -luvun, luvun <laughs> no, kun, no, kun se jo. voidaan ampua no. niin paljon kauempaa. Että niin, se... no joo, periaatteessa voidaan ajatella, että ydinsukeudusvennestä ammutaan niin kuin toiselta mantereelta, mm. mutta kyllä minusta tässä niin kuin se tavanomainen sodankäynti mm. ko korostuu silloin, jos niin kuin ammutaan suoraan toisia vastaan. Mm. Tai käytetään tykistöä, tai käytetään panssarivoimia. Et minusta niin kuin, jos nyt ajatellaan viime viikkojen tapahtumiakin, niin kyllä tämmöinen konventionaalinen sodankäynti on edelleen arvossaan. Tuota, no, niin kuin mä sanoin, niin kun on Syrjä ja Israel kävivät myös hyvin merkittäviä neuvotteluja 90-luvun kuluessa, niin tämä, tavallaan tämä yleinen käsitys on se, että tämä konfliktin ratkaisu Golanin osalta oli paljon lähempänä toteutumista kuin suhteessa palestinalaisiin, jossa käytiin tämmöisiä ideologisesti herkkiä kysymyksiä, niin kuin Jerusalemin hallinta ja, ja ylipäänsä näiden historiallisesti uskonnollisesti pyhien paikkojen alue. Syyrian suhteen tämän tyyppistä ongelmaa ei ole. Todellisuudessa Israelissa on Gol Golanin suhteen aina ollut aika voimakas tekijä maatalousblokki, joka on ajanut sitä, että, että Gol Golanin Golani pitää säilyttää sen hedelmällisyyden takia jo silloin, kun se vallattiin, niin silloin, kun sotahan oli jo ihan loppuvaiheessa, oli jo muilta rintamilta hiljennyt, kun Israel hyökkäsi Golanille 67, niin silloin tai sen jälkeen sitten ää, ää, puolustusministeriön ollut Moshe Dayan sanoi, että nämä maanviljelijät ovat ahneita. Me tiedetään että tätä keskustelua käynyt jo siinä vaiheessa, että silloin on aina ollut myös muita tekijöitä kuin turvallisuuspoliittisia tekijöitä. Silloin sillä toki oli turvallisuuspoliittista merkitystä, mutta mä epäilen, että tänä päivänä sen, se kysymys on ihan toista luokkaa. Ja siksi toiseksi saahan näihin kaikkiin suhteessa palestinaisvaltioon, suhteessa Golaniin, saahan niihin myös sitten, nämä alueethan voidaan demilitarisoida ja sinne saadaan jos tulisi tämän tyyppinen rauhas, aito rauhansopimus, niin siinä vaiheessa se olisi varmasti helppo saada rauhanturvajoukkoja ihan, ihan toisella lailla kuin semmoisessa tilanteessa, jossa tavallaan konfliktin uhka on olemassa koko ajan. Niin, jos saataisiin se rauhansopimus. Mm. Mutta jos nyt puhutaan näistä demilitarisoiduista vyöhykkeistä, niin kyllä niin historia osoittaa, että ne on aika heikosti toiminut nämä ratkaisut. Että puhutaan nyt vaikka meidän Ahvenanmaasta, niin kyllä jos sota syttyy, niin... Ja ajatellaan sotahistoria, niin aina sinne on menty. On se sitten demilitarisoitu tai mikä tahansa. No, mutta siinä mielessä, että ei Ahvenanmaa jos se, no, no se, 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 se on, mistä nyt työkätään Suomeen, on. No, ei, no sitä se ei ole. Kyllä, kyllä. Mm. Yksi semmoinen, mielestä ihan mielenkiintoinen väite, oli, tai tuli tähän pöydän ääressä äh, jaksossa, minkä Leivi juonsi. Ja siinä Räsänen sanoi, että, että hänen mukaansa Israel on aloittanut kaikki nämä 1900-luvun sodat Ei joka kerta paikassa. itse. Niin mun olisi kiinnostavaa kuulla teidän näkökulmat ja vähän ehkä pidemmät perustelut sitten. No, jos ajatellaan ensimmäistä sotaa, ensimmäistä Palestiinan sotaa, niin se, oli, se alkoi sisällissotana, jossa Palestiinan alueen asukkaat hyökkäilivät sekä brittejä vastaan että, että sitten juutalaisia vastaan. Ja kun Israel ää, Itsenäistyi ja julistautui itsenäiseksi, niin silloin Arabi valtiot aloittivat sen sodan. Eli ensimmäinen sota menee ehdottomasti arabeille. 56 oli seuraava sota, se on yksiselitteisesti Israelin ottama sota. Silloin oli Israelin ranskan ja ja Iso-Britannian salainen sopimus, joka tehtiin loppuvuodesta 56 Seversissä. ja sen seurauksena sitten sovittiin siitä, että Israel hyökkää, eli se on täysin yksiselitteisesti sitten Israelin aloittama sota. Ootko... No, siis sanotaan näin, että se nyt, jos ajatellaan ajattelen tätä Israel-Palestinalaiskysymystä, niin se on niin kuin, Suetsin kriisin aikana, niin sehän, ei ole, sehän on toisarvonen. Siinä puhutaan niin, mutta... niin sitä kanaalista ja sen kansallistamisesta ja, mutta... ja suurvaltojen reagoimisesta. Mutta se on se sota Israelin ja Arabien välillä, joka siinä tuli. Israel hyökkäsi Egyptiä kohtaan. Eli se oli osa... Mutta mikä siinä oli syynä, että minkä takia? Israel, siinä oli pelko siitä, että, että Nasserista tulee merkittävä toimija. Haluttiin kaataa Nasser, joka yhdisti näitä kolmea toimia Iso-Britannia pelkästään, asemansa on heikentämässä Alueella Ja Ranska pelkäsi sitä, että Nasser vaikuttaa algerialaisiin, kun Ranska taisteli Algerian itsenäistymisliikettä vastaan. Ja Israel sitten ä, halusi laajentaa aluettaan. Silloin Rytys. ensimmäistä kertaa Israel miehitti Gaasan ja Israel miehitti merkittävän osion alueen Siinaista. Mutta Yhdysvaltojen painostuksen takia keväällä 1957 Israel joutui vetäytymään. Eli... mitä se Lasse näet? Niin, no, tämä on sikäli erikoinen tilanne. Tässähän niin taloudellisetkin pakotteet, niin niillä oli vaikutusta, mutta kyllä tosiaan niin nämä asetelmat olivat hyvin, hyvin erilaiset kuin näissä muissa sodissa. Eli että, ja nyt jos me ajatellaan niin Yhdysvaltain ja Israelin tätä niin läheistä suhdetta, niin se syntyy vasta myöhemmin. Tässä se, se näkyy, nä, näkyy juuri siinä, että nimenomaan Eisenhower, jo, joka on Yhdysvaltain presidentistä varmaan se, josta vähiten ä, Israelissa tykätään, niin, niin hän painosti hyvin. Ja Yhdysvallat ja Neuvostoliitto olivat siinä samalla puolella. He vastustivat ä, Ranskan ja Iso-Britannian toimia ja Israelin toimia. ja Israel vastusti kovasti miehi, ä, vetäytymistä, mutta joutui antamaan. Periksi. 67 sota taas on sitten tavattoman monimutkainen siinä mielessä, että siinä oli toisaalta Egyptin aloittama saarto, joka kohdistui Egyptin omiin salmiin, ja sitten Israelin tekemä yllätyshyökkäys, joka koettiin tämmöiseksi ennakoivaksi iskuksi. Ja jo ennen tätä niin Israel ja Syyria olivat käyneet sitten toukokuussa sota. Äh, sotaa. Eli 67 on musta aika monitulkintainen siinä suhteessa. No kyllä mä niin kuin se hyökkäyksen laittaisin kyllä arabimaiden piikkiin tässä, mutta tässä on just se monimutkaisuus ja ongelma se, että Israel katsoi siinä tilanteessa olevansa niin uhattuna, että on pakko tehdä jotain, ottaa se eh, puhutaan näistä enää mm. iskuista, koska kyllähän se niin kuin, Tavallaan näin on katsottuna, niin sehän kesti semmoisen reilu pari viikkoa. Odotusaika niin, Joo. niin tota, ei siinä kyllä, siinä oli niin kuin, Israelin oli pakko tehdä jotain. Ei se voinut niin odottaa tässä Tää, tilanteessa. On... Se, että kyllähän, niin jos ajatellaan näitä sotasuunnitelmia ja muita, mitä siinä ympäristössä oli, niin kyllähän se hyökkäys olisi alkanut. Tämä on jakavin tulkinnoiltaan tämä 67 sota. Yhdysvallathan oli sitä mieltä, että Israelin ei tulisi hyökätä. Että Yhdysvallat lähettää sinne laivoja ja se sulku puretaan. Ja se päätös hyökätä oli Israelin sisällä hyvin kiistelty. Nyt kun me tiedetään, paljon enemmän siitä kuin siinä aikana, kun sotasensuuri oli olemassa ja niin poispäin. Niin Israelissahan vaihtui hallituskin sen takia, sinne tuli nimenomaan sitten mukaan oikeiston kovanaamat, jotta saatiin sitten sellainen hallitus, joka, joka sitten oli, oli valmis hyökkäämään ja sillä lailla se oli tieto, tietoinen päätös. Mutta myönnän tuon sen, se tilanne oli monimutkainen. Mä näkisin sen vähän niin 50-50 tilanteena tuon Et siinä siis, jos ajatellaan sitä Israelin asemaa, niin se tilannekuva, mikä heillä oli silloin, se on toinen, mikä me nähdään nyt niin kuin tutkimuksen kautta. Mutta se oli amerikkalaisilla oli jo silloin samat tilannekuvaa kuin mitä on sitten jälkeenpäin. Eli amerikkalaiset olivat sitä mieltä, että Israelin ei tulisi hyökätä, ei ole mitään. Israel, Egyptin joukot Siinailla ovat puolustuksellisissa asemissa, ne eivät ole ryhmittäytyneet hyökkäystä vasten, ja että Israelin pitäisi odottaa ja ratkaista tämä ongelma poliittisesti. 8200 sitten, kun Israel hyökkäsi... Anteeksi, joh, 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 kippur. Anteeksi, Jom Kippur on yksiselitteisesti Arabian aloittamassa se on niin, no, no tässä itse asiassa täytyy sanoa, että kun puhutaan sotataidosta ja sen kehittymisestä, niin se kuuden päivän sota meni, meni tota Israelilta odotettua paremmin. Eli siinä, siinä tota, tuli selkeä voitto ja sitten nämä alueet, jotka otettiin. Ja tämä itse asiassa johti siihen, että yleensä silloin kun menestytään, niin se kehitys pysähtyy. Ja tässä niin kuin Israel tavallaan siellä... Otettiin niin kuin armeijan suhteen, tavallaan niin kuin turruttiin siihen tilanteeseen, mikä johti siihen, että arabi pääsivät yllättämään. Eli se on se, on verrattu tätä 2007, joo. No, 2007, joo, 70. Joo, no minusta on vähän niin kuin liiankin yksioikoisesti öö. haettu tätä analogiaa siinä, mutta tota, kyllähän sitten Israel selvisi tästä Kippur-sodasta, mutta kyllä se aiheutti niin paljon niin kuin se, mikä tähän nykytilanteeseen, että jos ajatellaan Netanjahu-hallintoa ja muuta, niin siinä siis todellakin, niin siitä käytiin sitten kovaa jälkipuukkia. Ja siellä Kolda Meirhän esimerkiksi joutui eroamaan Kyllä. on Kippurin. Joo, mutta joka tapauksessa 73 sotaa, niin oli Arabien aloittama, se on, se on itsestään se ero. 82 sotaa taas on ihan yksiselitteisesti Israelin aloittama sota. Eli kun Israel päätti hyökätä Libanoniin. Ja sen jälkeen ei ole varsinaisia tämmöisiä ikään kuin valtiotason sotia. Ollut. Mikä siinä Libanonin hyökkäyksen? Mm -hmm. niin. Joo, ei. Jatka Jot, vaan. Niin siis se, että mikä taas 82 oli Israelin syy hyökätä Libanoniin? Tietysti esitetty syy oli se, että palestiinalaiset tekevät iskuja sieltä ja se piti määrätyssä mielessä paikassa, vaikka viimeisen vuoden aikana ennen tätä niin oli ollut tulitauko ja tilanne oli ollut poikkeuksellisen rauhallinen. Israel etsi siihen tietysti syytä ja kun Israelin suurlähettiläs Lontoossa yritettiin murhata, niin Israel sanoi, että tämä oli isku Israelia vastaan ja Israel päätti siinä vaiheessa hyökätä, vaikka he tiesivät, että tämän, iskun takana oli sellainen palestinaisjärjestö, joka oli suhtautui PLOhon ja Yasser Arafatiin erittäin kielteisesti. Mutta se Israel halusi ennen kaikkea ja tavallaan Libanonin sodan myötä muuttaa alueen turvallisuusstrategian täysin toiseksi siten, että PLO ajetaan pois Libanonista, Syyri ajetaan pois Libanonista, Libanoniin muodostetaan Israel-myönteinen hallitus ja tämä Israel-myönteinen hallitus tekee rauhan Israelin kanssa ja tämä mahdollistaa sitten sen, että Israel pystyy pitämään kiinni näistä 67 vallotetusta alueesta. Se oli hyvin pitkälle Ariel Sharonin henkilökohtainen sota. Hänen roolinsa siinä oli tavattoman suuri. Tähän mä itse nostaisin kyllä vielä nämä intifadat mukaan sitten 80-luvun lopulla ensimmäinen 2000-luvun alulla toinen. Että se niin kuin kuvaa just tämän alueen sodankäynnin luonnetta, että sehän on, sehän on sotaa, se on sodan normaalia Mut koko ne, ajan. Ne, ne oli Mutta, sitten kansannousuja, eli ne tavallaan ei ole, ole sen tyyppisiä ilmiöitä. Mutta niissä on kuitenkin tämä symmetrisyys va mukana. Varsinkin, että ei, ei niinkään, niin joo, no, toisessa, joka oli aseellinen, toisessa Intifada, ens, ensimmäinen Intifada oli hyvin puhtaasti tällainen as, aseton kansannousu lähtökohtaisesti. Joo, mutta ne terrori tehtiin se, se, se kehittyi sitten ö, myöhemmin siten, että terrori-iskuja alettiin tekemään. Ei toki vielä Israelin alueella. Israelin alueelle ne tulivat vasta 1994 keväällä, jolloin, jolloin Hamas teki ensimmäistä iskunsa Israelin sisällä. Mm. Mulla on viimeinen kysymys, sitten sen jälkeen on, on kysymykset kaikki tota, pöydällä. Mitä te ajattelette ylipäänsä nyt tästä? sodan käynnistä. Te jos ajattelee silleen, että nyt tässä on Israel, joka on valtiollinen toimija, IDF ja sitten on Hamas, joka on luokiteltu lännessä terroristijärjestöksi tai terroristiorganisaatioksi. Kumpikin puoli luonnollisesti pyrkii esittämään tämän tilanteen itselleen mahdollisimman edullisella tavalla ja semmoisella tavalla, että, että suuri kansainvälinen yleisö olisi myötämielinen sitten tälle, tälle kyseiselle osapuolelle. Ä, mutta miten te näette sen, että kuinka paljon pystyy luottamaan siihen, mitä Israelin armeija esimerkiksi tiedottaa sieltä paikan päältä, ä, ja kuinka paljon pystyy luottamaan siihen, mitä Gaasan viranomaiset tiedottaa paikan päältä, koska yhden tulkinnon mukaan voi sanoa, että Esimerkiksi jos sanotaan, että Gaasan terveysviranomaiset, niin voi sanoa, että kädessä, se on yhtä kuin Hamas, koska Hamas de facto pitää siellä valtaa. Niin miten te ajattelette tämän informaatiosodan ja sen sodan sumun ja sen, että kuinka paljon ylipäänsä voi luottaa yhtään mihinkään, mitä sieltä paikan päältä sitten ilmoitetaan? No sodan uhri, ensimmäinen uhri on totuus ja myös lait menee siinä mukana, mutta kyllä mä niin kuin näen tämän tilanteen, kyllä luotan. Siis ja aina sodassa molemmat osapuolet niin sanotusti vetää kotiin päin. Ja aina, aina niin kuin paisutellaan uhreja, ee, riippuu tietysti vähän, että kenelle, kenelle niin kuin se informaatio on suunnattu, onko se kansainväliselle yleisölle vai onko se kotirintamalle vai on, onko se sitten tota, omalla rintamalla oleville sotilaalle. Että nämä kaikki täytyy ottaa huomioon, että se on hirveän monimutkainen kokonaisuus, mutta kyllä mä nyt edelleen katson tässä, että, että tota Israel on kuitenkin valtio ja Hamas on terroristijärjestö. Ja se, mikä tässä on minusta surullista, on se, että en usko, että ne kaasalaiset ihmiset pystyvät niin kuin saamaan muuta kuin yhdenlaista tietoa ja totuutta siellä – ja nämä hamasin, esimerkiksi tämä terveysministeriö on minulle niin kuin aika mysteeri, kun puhuttiin siitä, että kuitenkin niin Länsirannan Aappas ja fata, että se on niin kuin niiden alaisuudessa, niin millä pystytään niin kuin tietämään, mitä siellä tapahtuu sitten todellisuudessa, nämä uhriluut ja muut. Ja tässä kun keskustelin yhden... yhden mediahenkilön kanssa, niin totesi, että heille tuli jostain näistä, kun Israel oli tehnyt jonkun iskun, niin tuli niin Hamasilta tieto, pari minuutin päästä oli kuolouhritkin mukana. Niin kyllä mä siis niin kuin sanon, molemmat vääristelee, mutta enemmän kyllä luota valtio kuin terroristijärjestöön. Joo, ka kaikkien pitää suhtautua kriittisesti ja epäilen, Se on perussääntö silloin, kun puhutaan konfliktissa. se tilanne on silloin vaikea, että siellä ei ole toimittajia Gaasassa juurikaan. ainoastaan ää, pää Pääosin ainoastaan arabitoimittajia ja niitäkin on kuollut suuri määrä näissä, että se tulee vaikeammaksi ja vaikeammaksi se toiminta. Jos ajatellaan Hamasin julistusta ja Israelin julistusta, niin varmasti Israelin julistus on astetta – luotettavampaa. Israelin armeija, kun sanoo jotain, niin Israelissa yhteiskunnassa löytyy niitä, jotka pyrkivät kyseenalaistamaan se ja se, sillä he joutuvat ottamaan enemmän tämän tyyppiseen huomioon. Tämä Gaasan terveysviranomainen, niin se ei ole niin, niin yksiselitteisesti kuitenkaan Hamasin viranomainen. Sen tausta on nimenomaan alunperin palestinaishallinnossa. Hamas on nimittänyt sinne omia toimijoitaan, mutta kun Gaasan kohdalla on käyty 2008 jälkeen lukuisas, luku, lukuisia sotia. Tämä on, se on vähän lasketta tapa, mutta ehkä kuudes. Ja Näiden osalta, jos on kuollut paljon siviilejä, niin tämän terveysviranomaisen luvut sitten jälkikäteen, kun on päästy analysoimaan, niin ovat osoittautuneet suhteellisen luotettaviksi. Eli tämä on tämä tausta, miksi esimerkiksi vaikkapa Washington Post on ilmoittanut, että he käyttää näitä lukuja, koska ne on osoittautuneet varsin hyviksi aikaisemmin. Mitä ne nyt on, niin se nähdään sitten konfliktin jälkeen. Hmm. Joo, onko teillä vielä muuta jotain sellaista, mitä olisi nyt tässä jäänyt sanomatta? All right, mutta hei Hannu ja Lasse, oikein paljon kiitoksia vierailusta. Kiitoksia. Kiitos.